Ulko- ja turvallisuuspolitiikka on tämän tentin aiheemme ja mennään suoraan asiaan. Hyvät ehdokkaat, voiko NATO-maa olla Venäjän seuraava hyökkäyksen kohde? Mika Aaltola. Kyllä. Li Andersson. No, ei se mahdotonta ole, mutta ei kovin todennäköistä ainakaan nyt. Sari Essayah. Pidän sitä epätodennäköisenä. Pekka Haavisto. Voi olla, mutta epätodennäköistä. Jussi Halla-aho. Kyllä voi. Harri Harki. Ei voi. Olli Rehn. Se on hyvin epätodennäköistä. Alexander Stubb. Epätodennäköistä. Jutta Urpilainen. Pidän sitä hyvin epätodennäköisenä. Ja tästä on hyvä jatkaa debattia. Tervetuloa seuraamaan Ylen suurta vaalikeskustelua. Ja sitten asiaan. Kysymys siis kuului tuossa alussa, että voiko NATO-maa olla Venäjän seuraava hyökkäyksen kohde? Mika Aaltola, ihan hetken siinä emmit, mutta sitten vastasit, että voi. Miksi? No, sota on aina vaikea ennakoida. Sota on irti Euroopassa, sitä on pyritty rajoittamaan Ukrainaan. Meidän pitää huolta siitä, että Natosta ei löydy heikkoja lenkkejä ja sen takia puolustusmenojen tasoa Natossa pitää nostaa, erityisesti Naton etulinjan maiden. On selkeää, että Venäjä on uhka. Se on sitä, mitä se historiansa saatossa yleensä aina on ollut. Ja minä olen sitä mieltä, että Suomen pitää olla sitä, mitä me ollaan jouduttu olemaan. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö Suomi olisi parhaita päiviään vielä nähnyt. Suomen pitää suhtautua tulevaisuuteen päättäväisesti ja ryhtyä tuumasta toimeen. Mutta mikä viittaa siihen, että Venäjä saattaisi hyökätä Ukrainan sodan jälkeen tai jopa sen aikana NATO-maahan? Se kestää, veikkaisin, että 5-10 vuotta kestää se, että Venäjä saa sotataloutensa kuntoon, saa tukea ja apua muualta. Maailmanjärjestyshaaste on Euroopasta lähtenyt liikkeelle ja historiallisesti katsottuna se on aina päättynyt vähän laajempaan rysyyn kuin pelkästään yhteen sotaan. Lyhyesti vielä 5-10 vuoden kuluttua Venäjä siis saattaa hyökätä NATO-maahan, joka voi myös olla Suomi. Mutta meidän pitää huolta siitä, että tätä ei tule tapahtumaan. Mutta se on mahdollista. Valoisa visio on se, että meiltä löytyy se päättäväisyys ja resurssit, jotka on monenkertaisia Venäjään verrattuna. Lännessä ei saa syntyä sitä rakoilua, mikä nyt alkaa vähän jo näkymään. Eli se huono skenaario on tuo, mistä puhuin. Se hyvä skenaario on se, että me pystymme tulppaamaan ja patoamaan Venäjän, kun me ryhdymme tuumasta toimeen ja olemme rohkeita. Jussi Halla-aho, sinä olit se toinen, joka vastasi, että tämä on mahdollista. Miksi vastasit näin? Kysymys kuului, voiko Venäjä hyökätä NATO-maahan, ja vastaus on nyt tietenkin, että voi. Ei se kovin todennäköistä ole. Venäjä pyrkii tässä käsillä olevassa tilanteessa kaikin keinoin välttämään konfliktiin ajautumista Naton kanssa, koska Venäjä tietää, että se häviäisi sellaisen konfliktin. Mutta tiedämme sen, että Venäjällä on historiasta kumpuvia imperialistisia intohimoja ja tavoitteita niin Baltian maiden suhteen kuin Keski-Aasian maiden tai Ukrainankin suhteen. Ja asia on aivan niin kuin kollega Aaltola tässä totesi, että Venäjä etsii heikkoja lenkkejä. On ensiarvoisen tärkeää, että Naton kollektiivinen pelote ei ole ainoastaan poliittinen sitoumus, jonka Naton 5. artikla tuo, vaan että sen takana on konkretiaa. Ja juuri sen takia meidän täytyy Suomena ja Naton jäsenenä kaikin keinoin osallistua tämän pelotteen uskottavuuden rakentamiseen, jotta sitä päivää ei koskaan tulisi. Jussi Halla-aho, pidätkö mahdollisena, että jos ei varmoja voida olla siitä, etteikö Venäjä hyökkäisi NATO-maahan, niin pidätkö mahdollisena sitä, että se voisi olla Suomi, joka on hyökkäyksen kohde? 2 vuotta sitten useimmat olisivat sanoneet, että Euroopassa ei tällä vuosisadalla tulla näkemään 2 valtion välistä ja 2 nykyaikaisen armeijan välistä pitkäkestoista kulutussotaa. Nyt me näemme sen. 2 vuotta sitten suurin osa ihmisistä olisi sanonut, että on mahdotonta katkaista energiariippuvuutta Venäjästä. Nyt sekin on tehty.
en lähtisi tekemään kovin ehdottomia ennusteita tulevaisuudesta, koska niillä ennusteilla on taipumus nykyään ikääntyä aika huonosti. Loput teistä olitte hyvin epäröiviä sen suhteen, voisiko koskaan näin käydä. Haluan vielä varmistaa hieman kantojanne. Otetaan tähän käsiäänestys. Ketkä ovat sitä mieltä, että voimme olla täysin varmoja siitä, että Venäjä ei hyökkää sotilaallisesti Suomeen? Käsi ylös. Kukaan ei ole täysin varma siitä. Jutta Urpilainen, miksi ei? No, pidän sitä erittäin epätodennäköisenä, että Venäjä sotilaallisesti hyökkäisi Suomeen sen jälkeen, kun Suomi liittyi NATOon. Eli NATOn koko olemassaolon idea on synnyttää pelote. Ja se pelote tietenkin rakentuu ydinaseiden käyttöön. Eli sellainen tilanne, että Venäjä sotilaallisesti hyökkäisi johonkin NATO-maahan, kuten Suomeen, tietenkin tarkoittaisi sitä, että NATO kollektiivisesti vastaisi tuohon konfliktiin tai sotilaalliseen hyökkäykseen, ja pahimmassa tapauksessa siitä syntyisi 3. maailmansota. Eli sen takia en pidä sitä todennäköisenä. Enemmänkin ajattelen, että se mitä Venäjä voi tehdä on erilaisia konnuuksia, jossa he ikään kuin hybridioperaatioiden kautta, kyberhyökkäyksen kautta koettelevat NATO-maiden resilienssiä eli kriisinsietokykyä. Ja sitä kautta myöskin sitten katsovat, että kuinka pitkälle yhteiskunnat ovat valmiita näitä heidän konnuuksia sietämään, niin kuin vaikka meidän itärajalla. Mutta mun viesti on se, että Suomi on turvallinen maa, meidän pitää pitää jalat maassa ja pää kylmänä, ja sen takia itse koen niin, että totta kai meidän pitää varautua pahimpaan, mutta sodan todennäköisyys on erittäin pieni. Naton pääsihteeri Jens Stoltenberg totesi viikko sitten, että on olemassa todellinen riski, että Venäjän presidentin Vladimir Putinin aggressio ei lopu Ukrainaan, jos hän onnistuu saamaan siellä voiton. Alexander Stubb, tässä tilanteessa kuinka vakavasti tämä Stoltenbergin kommentti pitää ottaa? Kyllä se pitää ottaa vakavasti. Ehkä lähtökohta pitää kuitenkin olla se, että NATO kun perustettiin vuonna 1949, siihen ei ole sotilaallisesti koskaan hyökätty. Yksi laajempi terrori-isku, 9/11 Yhdysvaltoihin. Ongelma tässä tietysti on se, että tänä päivänä sodan ja rauhan välinen viiva on veteen piirretty, joka tarkoittaa sitä, että erilaisia hybridi-iskuja tullaan näkemään, mutta konventionaalinen isku Venäjän puolelta NATO-maahan on tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa, väittäisin, aika epätodennäköinen. Ja Suomen näkökulmasta niin tilanne on siinä mielessä hyvä, että meillä on 3 selkeää lukkoa, josta ensimmäinen on meidän uskottava ja vahva puolustus osana liittokuntaa, toinen on meidän NATO-jäsenyys ja 3. on sitten tämä DCA-sopimus. Eli kyllä siellä Putinin aika monta kertaa pitää miettiä ennen kuin se lähtee NATOa jollain tavalla tai Suomea ärsyttämään. Olemme olleet aika sinisilmäisiä koko maailma Venäjän suhteen ennen kuin Venäjä aloitti hyökkäyssotansa Ukrainaan jo Krimin valloituksen aikana. Pekka Haavisto, voiko tässä käydä niin, että nyt taas mennään halpaan, eikä olla ihan tarpeeksi valmistautuneita? No, tässä on selvästi käynyt Venäjän suhteen niin, että on tehty väärinarvioita. Venäjä on tehnyt itsekin väärinarvioita, luullut esimerkiksi, että se pystyy kaatamaan Kiovan hallituksen tai vaihtamaan siellä maassa johdon, ottamaan pääkaupungin haltuunsa. Tässä Venäjä on epäonnistunut. Siinä mielessä Ukrainan puolustus on toiminut ja haluamme tukea Ukrainan puolustusta jatkossakin. Mutta totta kai, jos kävisi niin, että Ukraina luhistuisi, Venäjä saisi siellä yliotteen, sen katse siirtyisi eteenpäin, siirtyisi heikkoihin maihin, se saattaisi siirtyä johonkin NATO-maihin. Ja vaarana tässä on minusta sekä Venäjän vahvistuminen ja voimistuminen, että mahdollinen NATOn heikkeneminen. Ja sen takia esimerkiksi tulevat USA:n presidentinvaalit ovat meidän kannaltamme hyvin tärkeät vaalit, koska siellä päätetään sitten, miten sitoutunut USA jatkossa on Eurooppaan, Ukrainan tukemiseen, jakautuvatko USA:n panokset eri kriisien, Lähi-idän, Kiinan, Taiwanin kriisin suhteen. Ja meidän tehtävämme on pitää USA mukana tässä eurooppalaisessa puolustuksessa, tehdä asioita yhdessä. Ja minusta on erittäin hyvä, että nämä hybridiuhat ja tällaiset epätavanomaiset uhat otetaan esiin. Itämerellä on jo yksi kaasuputki räjähtänyt, meidän Baltic-konnektorimme on vedetty ankkurilla rikki. Merkillisiä asioita tapahtuu meidän lähiympäristössämme ja juuri tämän tyyppistä kiusantekoa voi tulla lisää ja siihen pitää varautua, mutta uskon, että tällaista tavanomainen sotilaallinen hyökkäys esimerkiksi kohdistuneen Suomeen on erittäin epätodennäköinen ja ehkä myös on niin, että pelko myy ja pelko helposti leviää, että sellaista pelkoa ei kannata myöskään levittää. Harri Harkimo, sinä vastasit ei. Et pidä todennäköisenä sitä, että Venäjä hyökkäisi seuraavaksi NATO-maahan. Onko se sitten
pelottelua tai hätävarjelua se, mistä Mika Aaltola ja Jussi Halla-aho tässä kuitenkin puhuivat? Ei, mutta jos ajatellaan, mikä tämän hetken tilanne on, että Venäjä sotii Ukrainaa vastaan, eikä ne pärjää sielläkään oikein kunnolla. Se on aika tasapeli siellä ja siellä on kuollut yli 100 000 venäläistä siellä sodassa ja niillä on ammukset loppu, niin en mä kyllä näe mitään syytä, miksi he lähtis koko NATOa vastaan. Kyllähän nyt sen ymmärtää, että heillä ei ole minkäännäköisiä mahdollisuuksia. Ja sitten jos puhutaan tuosta Mikan niin 5-10 vuoden kuluttua olevasta ajasta, niin siihen mennessä kyllä Euroopan pitää ryhdistäytyä, tehdä semmoinen pelote, että Venäjä ei varmasti uskalla tulla tänne, koska nyt meillä ei ole semmoista pelotetta EU:ssa vielä EU-maiden tai NATO-maiden kohdalla, mutta 5-10 vuodessa me keritään varustautua niin hyvin, että meillä varmaan on se pelote. Niin siksi mä en usko siihen. Puhutaan sitten siitä, että mikä on Suomen kansallisen puolustautumisen taso juuri nyt ja varustautuminen. Ja otetaan taas käsi ylös kierros. Käsi ylös ne, jotka ovat sitä mieltä, että Suomen omissa puolustusratkaisuissa on tehty kaikki tarpeellinen Venäjän uhkaa ajatellen. Tällä hetkellä kaikki tarpeellinen. Li Andersson, miten perustelet, että kaikki tarpeellinen on tehty? No mä perustelen sitä sillä, että me olemme Suomessa lisänneet resursseja puolustusvoimille erittäin merkittävästi. Tehtiin todella isoja lisäyksiä edellisellä hallituskaudella, kun tämä Ukrainan sota alkoi. Ollaan toteutettu sekä merivoimien että ilmavoimien investointihankkeet ja uskon, että Suomessa on valmiutta sitten myöskin viedä maavoimien investointihankkeet eteenpäin. Eli nämä on ollut ne keskeiset puolustusvoimiin liittyvät tarpeet ja niistä on kyllä huolehdittu. Sitten on totta kai aina asioita, mitä voisi tehdä enemmän vielä. Mietin esimerkiksi huoltovarmuutta, mietin meidän henkistä kriisinsietokykyä, disinformaatiota, misinformaatiota. Meidän pitää muistaa, että tänä päivänä on myöskin paljon sellaisia uhkia, jotka eivät ole suoraan sotilaallisia. Mutta jos puolustusvoimia katsotaan, niin minun mielestäni olemme kyllä tehneet hyvinkin paljon ratkaisuja meidän puolustuskyvyn vahvistamiseksi. Eli mielestäsi on panostettu ihan euromääräisestikin tarpeeksi? No kyllä mä näin sanoisin, koska se mikä on pyydetty, se on annettu. Näinhän käytännössä on toimittu, eli ne investointitarpeet, mitä puolustusvoimat itse ovat nostaneet esille, niihin on vastattu. Näin toimittiin ainakin edellisellä hallituskaudella. Ja kun me sitten olemme käyttäneet myöskin merkittävästi meidän omaa puolustusmateriaalia esimerkiksi Ukrainan tukemiseksi, niin sitten on myöskin tehty päätöksiä niiden korvaavien hankintojen tekemiseksi. Ehkä suurin ongelma on se, että tietyt näistä investoinneista, mistä on päätetty, niin ne ovat myöhässä, mutta se ei ikään kuin johdu poliittisista päätöksentekijöistä, esimerkiksi nämä merivoimien investoinnit, mutta siltä osin kyllä päätöksentekijät ovat toimineet sillä tavalla, kun on pyydetty. Jos katson oikein, niin Olli Rehnin käsi ei noussut äsken. Mitkä ovat siis Suomen kansallisen puolustuksen heikkoudet? Meidän vahvuutemme on se, että me olemme nyt liittyneet puolustusliitto NATOon ja se vahvistaa meidän kansallista turvallisuuttamme. Ja on valtavan tärkeää pitää jatkossakin kiinni Suomen omasta kansallisesta puolustuskyvystä. Ja liittyen siihen, mitä Li Anderssonkin sanoi, meillä on panostettu merkittävästi sekä ilmavoimiin ja merivoimiin, mutta seuraavaksi on vuorossa maavoimien vahvistaminen ja se on edelleenkin tärkeä asia tietysti hoitaa kunnolla maaliin. Meidän pitää välttää ne virheet, mitä on tehty aikaisemmin, kuten Kataisen Stubbin hallituksen aikana, jolloin leikattiin 10% puolustusmäärärahoja, materiaalihankintoja ja myöskin kertausharjoitusten määrä väheni merkittävästi. Tästä puolustusvoimaan entinen komentaja kenraali Puheloinen on todennut, että tämä leikkasi Suomen puolustuskykyä liian alas ja sellainen pitää tietysti tulevaisuudessa välttää. Sari Essayah, jaatko Olli Rehnin huolen esimerkiksi maavoimista? Kyllä, maavoimat on ehdottomasti seuraava kohde, mihin me tarvitsemme investointeja, mutta sitten täytyy huomioida myös se, että oma puolustuskyky perustuu myöskin omaan ammustuotantoon ja tällä hetkellä Suomi ajaa ylös tätä puolta. Meillä on selkeästi, niin kuin toki monissa muissakin Euroopan maissa, niin on ollut tässä vajetta ja henkilöstö. Eli me tarvitsemme lisää kantahenkilöstöä, me tarvitsemme lisää sotilaita. Ja me usein puhutaan siitä, että onhan meillä se 13 000. Täytyy muistaa, että siitä määrästä
on kuitenkin useampi tuhat ihmistä sellaista, jotka toimii ihan normaalissa siviilipuolen tehtävissä, eli sotilaita suurin piirtein noin 9000. Eli kyllä me tarvitsemme ehdottomasti lisää henkilöstösatsauksia. Meidän pitää sotilasura saada nuorille houkuttelevaksi ja huomioida se, että Naton rakenteisiin tulee siirtymään myöskin koko joukko suomalaisia. Ja sinne tarvitaan erityistä osaamista, joten kyllä henkilöstö on tosi tärkeä. Ja tietysti voi sanoa, niin kuin täällä on tullut esille, niin meillä on valtavasti myöskin niitä vahvuuksia. Ja erityinen vahvuus on se korkea puolustustahto, mikä suomalaisilla on. Se on kaiken ytimessä. Niin, Suomen kansallista puolustusta tosiaan kehutaan aika usein, mutta kyllä mainitaan myös niitä heikkouksia. Mainitsen muutaman. Tässä on mainittu nyt maavoimat, niihin pitäisi panostaa enemmän. Samoin merivoimat, ilmatorjunta. Joidenkin mielestä pitäisi katsella uudestaan maaminat kieltävää sopimusta. Pitäisikö siitä erota? Ja nyt tässä ihan viime päivinä ruotsalaisessa mediassa muutama suomalainen turvallisuuspolitiikan asiantuntija on arvostellut Suomea siitä, että meillä esimerkiksi joukot saadaan koolle hyvinkin hitaasti ja meidän varusmiespalvelu on liian lyhyt. Alexander Stubb, mikä sai nostamaan käden ylös siinä kohtaa, kun kysyn, onko kaikki tarpeellinen tehty? Se sai oikeastaan siitä alkunsa, että on paljon vielä tehtävää, mutta minun mielestä on hirveän tärkeää, että ylipäällikkö tehtävään pyrkivä henkilö ei vähättele Suomen puolustusvoimien nykytilaa. Meillä on 900 000 miestä ja naista, joilla on sotilaallinen koulutus. 280 000 reservissä, jotka voidaan mobilisoida sodan aikana. Meillä on 62 FA-18 hävittäjää, kohta 64 FA-35 hävittäjää. Meillä on Euroopan suurin tykistö yhdessä Puolan kanssa. Meillä on yli 200 Leoparditankkia. Me ollaan ainoa Pohjoismaa, jolla on pitkän matkan täsmäohjukset maalla, merellä ja ilmassa. Se, minkä tekisin nyt eri tavalla, panostaisin maavoimiin, koska niitä pitää uudistaa. Ja konkreettinen ehdotukseni on se, että me nostamme noin 5000 henkilön ammattireservin. Eli meillä olisi yli 13 000 puolustusvoimien ammattityöntekijää, 280 000 reserviä ja sitten 5000 ammattireservi, jota voitaisiin käyttää sekä kotona että NATO-operaatioissa. Jutta Urpilainen. Mulla oli mahdollisuus puhua Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin kanssa 3 viikkoa sitten Brysselissä ja hän alleviivasi sitä, miten Suomi on niitä harvoja maita, joka oikeasti on investoinut omaan puolustuksensa hyvin määrätietoisesti ja kehittänyt omia puolustuskyvykkyyksiä. Jos katsotaan ensi vuoden puolustusmenoja, se on noin 2,3% PKT:sta. Ja me olemme todella sitoutuneet pitämäänkin meidän puolustusmenot siinä noin 2% tasolla, joka on se Naton lähtökohta. Eli mitä itse tekisin nyt sen ohella, että määrätietoisesti kehittäisin Suomen puolustuskyvykkyyksiä, on myös se, että me vahvistamme Naton eurooppalaista pilaria. Me saamme myöskin Naton muut eurooppalaiset maat nostamaan omat puolustusmenonsa siihen 2% PKT:sta. Ja tätä kautta me emme olisi jatkossa niin riippuvaisia Yhdysvalloista, mitä tällä hetkellä eurooppalaiset NATO-maat ovat. Eli viesti on se, että tämä kokonaisturvallisuusmalli, joka Suomessa on, joka on paljon muutakin kuin puolustusvoimat, viranomaisyhteistyö, huoltovarmuus, se on se, jota meidän kannattaa myös markkinoida kansainvälisesti. Ja minusta tämä rajatapauskin tai itärajakiista on jälleen kerran osoittanut sen, miten erinomaisella tavalla suomalainen viranomaisyhteistyö toimii. Pekka Haavisto. Kun kävin NATO-liittymisneuvotteluja Brysselissä, niin oli ihan selvää, että Naton puolelta annettiin suuri arvo sille tavalla, miten Suomi on tähän mennessä järjestänyt puolustusta. Mutta sitten tuleekin tämä Naton puolustussuunnittelu tähän kaiken päälle, tämän kotimaisen osaamisen päälle. Ja tämä on tärkeä vaihe, koska meidän pitää myöskin olla sitten osana sitä NATOa, paitsi suojaamassa omaa aluettamme, niin kaikkia näitä mahdollisia kriisipesäkkeitä, joita maailmalla on. Ja siinä tulee erilaisia tarpeita. Ja siinä yhdistyy itse asiassa Naton ja EUn asiat tietyllä tavalla. EUssa puhutaan paljon sotilaallisesta liikkuvuudesta. Ja mietitään nyt vaikka jotain kriisitilannetta, joka kohtaisi Pohjoismaita tai jopa Baltian maita. Se apu, joka Yhdysvalloista tulisi maayhteyden tai meriyhteyden kautta Norja, Ruotsi, Suomi, mahdollisesti täältä Baltiaan. Ja tätä suunnittelua varten meidän pitää nyt mennä vähän uuteen asentoon myös tässä kotimaan puolustuksessa. Mutta olen samaa mieltä siitä, että Naton nopean toiminnan joukkoihin osallistuminen esimerkiksi vaatii jonkun uuden sopimusjärjestelyn meidän reservimme kanssa
ja kantahenkilökunnan kanssa, koska tätä meillä ei ole aikaisemmin mietitty, miten näihin kansainvälisiin tehtäviin osallistutaan. NATO tuo tähän uutta. Ja puhutaan hetken kuluttua ihan erikseen siitä, että miten Suomi osallistuu NATO-operaatioihin ja ketkä siihen osallistuvat. Mutta palaan vielä tähän ydinkysymykseen. Suomen kansallisen puolustuksen mahdolliset heikkoudet ja ajatellaan se nyt niin, että miten tasavallan presidenttinä vaikuttaisit siihen, Harri Harkimo. Joo, Aleksi voisi kyllä palkata varastovääpeliksi. Se osaa kaikki ulkoa nämä jutut. Mä palkkaisin heti, mutta kun se on korporaali, niin sitä pitäisi nostaa vähän sitä. Mutta siis se on ihan niin kuin Sarikin sanoi tuossa, että meiltä puuttuu ammukset ensinnäkin. Että se sota loppuisi kyllä hyvin lyhyen, jos me lähdettäisiin nyt sotimaan näillä ammusmäärillä, mitä meillä on. Sitten meillä ei ole ilmatorjuntaa. Meillä tällä hetkellä ei ole kunnolla. Me ollaan tilattu Israelista ilmatorjunta, mutta se tulee monen vuoden kuluttua. Meidän uudet koneet tulee monen vuoden kuluttua. Ja niin kuin sanottu, niin maavoimat tarvii kipeästi uudistusta. Niin kyllä meillä on, ei se ole mitään ylipäällikön, niin kuin, kyllä uskotaan puolustukseen, mutta aina on parannettava. Se on totta, mitä Harri Harkimo tässä sanoo, että meillä on paljon suunnitelmia ja tilauksia tehty. Ihan viimeisinä ehkä puolustusministeri Antti Häkkänen kertoi, että Suomi investoi noin 24 miljoonaa raskaiden ampumatarvikkeiden tuotantoon ja sitoutuu pitkäaikaisiin tilauksiin kotimaiselta teollisuudelta. Mutta tällä hetkellä, jos nyt vaikka tuolta itärajan yli tultaisiin tankeihin, niin Jussi Halla-aho, yllätettäisiinkö meidät housut kintuissa? No, kylmän sodan jälkeisenä vuosikymmenenä Suomessa onneksi oltiin kaukonäköisempiä kuin monessa muussa Euroopan maassa, eikä ajettu perinteistä sotilaallista puolustuskykyä alas, mutta aivan niin kuin tässä on todettu, me kärsimme tietenkin nyt siitä, että Euroopassa ei pidetty mahdollisena tämän kaltaista sotaa, jota Ukrainassa tällä hetkellä käydään. Kenelläkään ei ole sellaisia varastoja, joilla pystyttäisiin käymään tällaista sotaa. Ja tämä on sellainen ongelma, jota ei oikein voi ratkaista edes rahalla, koska kaikki haluavat niitä samoja tykistöammuksia ja samaa materiaalia maailmanmarkkinoilta, eikä kukaan pysty tuottamaan niitä tarvittavassa tahdissa, jotta me voisimme itse varautua, täyttää omia varastojamme ja jotta me voisimme lähettää materiaalia Ukrainaan, jossa sitä tarvitaan juuri tällä hetkellä. Ja se on varmaan se kaikkein keskeisin asia, johon tällä hetkellä täytyy julkisenkin vallan panostaa, tehdä yhteistyötä yksityisen puolustusmateriaali- ja puolustustarviketeollisuuden kanssa, antaa pitkäaikaisia tilauksia tai tehdä pitkäaikaisia tilauksia, jotta yritysten kannattaa investoida tuotantokapasiteetin kasvattamiseen. Li Andersson, onko lännen sotilasmahti, onko se illuusio? Ja mun täytyy sanoa, että musta on niin kuin vähän tällaista tyypillistä suomalaista keskustelua, että kun on kuitenkin asia, mikä me olemme hoidettu hyvin ja mistä Suomelle on myöskin annettu tunnustusta muualla maailmassa, me olemme panostaneet enemmän puolustuskykyyn kuin monet Naton jäsenmaat, monet muut Euroopan unionin jäsenmaat, meillä on edelleen yleinen asevelvollisuus, niin sitten fokusoidaan ikään kuin siihen, mikä tässä on huonosti. Minun mielestäni meidän niin kuin sotilaallinen puolustuskyky on kyllä hyvä. Mutta mä toistan sen, mikä mä sanoin tässä aikaisemmin myöskin siitä, että turvallisuus nykypäivänä on myöskin muuta kuin pelkkä meidän sotilaallinen puolustuskyky. Tässä mainittiin maanpuolustustahto, miten me huolehditaan siitä yhtenäisyyden kokemuksesta meidän maassamme, siitä, että kaikki kokisi Suomen olevan puolustamisen arvoinen maa. Puolustusvoimista tällä hetkellä nostetaan esille huolta esimerkiksi nuorten mielenterveysongelmista, koska se näkyy myöskin siinä, miten paljon meillä on nuoria miehiä esimerkiksi varusmiespalvelusta suorittamassa. Tässä mainittiin kokonaisturvallisuus, se turvallisuusyhteistyö, mitä erilaiset viranomaiset tekee, mitä kansalaisyhteiskunnan kanssa Suomessa tehdään. Nämä on myöskin sellaisia tekijöitä, mihin meidän pitää kiinnittää huomiota, mihin meidän yhteiskunnalliset resurssit pitää riittää, jotka on myöskin olennaisia tekijöitä meidän kokonaisturvallisuuden ja puolustuskyvyn kannalta. Puhutaan kuitenkin vielä hieman niistä puolustusresursseista. Tässä on mainittu se, että tosiaan ensi vuonna noin 6,2 miljardia euroa pistetään puolustusmenoihin. Se on noin 2,3% arvioidusta ensi vuoden bruttokansantuotteesta. Se ylittää sen Naton vaatimuksen 2%. Onko tämä teidän mielestänne sopivasti, liikaa vai jopa liian vähän? Mika Aaltola. No itse asiassa olen tuonut sen hyvin selkeästi esiin, että olen sitä mieltä, että se pitäisi alkaa 3. Sen luvun aseet ovat kalliita, niitä pitäisi tuottaa omassa maassa enemmän. Siellä on paljon myös bisnesmahdollisuuksia puolustustarvikesektorilla.
tuo kysymys siitä, että onko tarpeeksi vai liian vähän, niin on vähän illuusio, koska tässä puhutaan nyt 5-10 vuoden aikajänteestä, jolloin Venäjän uhka saattaa olla varteenotettava. Ja silloin pitää se rakennustyön alkaa nyt. Milloin Noa rupesi rakentaa arkkia? Ennen sadetta. Niin se vaan menee. Ja nyt kannattaa siis ryhtyä tuumasta toimeen. Ja siellä on paljon, kuten Li sanoi, myös tätä siviili-infraa. Siellä on paljon sellaista, jota pitää tehdä. Jäämeren rata olisi hyvin tärkeä. Nyt tuntuu siltä, että strateginen painopiste on Turku-Helsinki-radan nopeuttamisessa. Siihen menee miljardikaupalla varoja. En sano, ettei sitä pitäisi nopeuttaa, mutta olisi järkevää konkreettisia ehdotuksia tuoda myös tuon Itämeri-sidonnaisuuden vähentämiseksi. Ja se pohjoinen yhteys olisi tärkeä. Se olisi sinne Pohjois-Atlantille, jossa Yhdysvaltojen laivasto kuitenkin viime kädessä hoitaa sen turvallisuuden. Kiitos. Kysytään Olli Rehniltä seuraavaksi. Mikä on sopiva suhde bruttokansantuotteeseen meidän puolustusmenoihin? No, tällä hetkellä me panostamme, niin kuin kuvasit, aika paljon ja se on hyvin tärkeää tietysti, mutta meidän pitää joka tilanteessa olla valmis panostamaan riittävästi. Ja kun mietin tällä hetkellä tätä Suomen tilannetta, niin kyllähän talouden heikko tila asettaa aika merkittävät rajoitteet sille, että miten me pystymme panostamaan puolustukseen. Ja prosentit eivät ole, me ei osteta aseita eikä ammuksia prosenteilla, vaan euroilla. Ja sen takia on valtavan tärkeä kysymys, että me saisimme Suomen talouden uudestaan kestävälle kasvu-uralle. Meidän talous on tällä hetkellä taantumassa, ilmeisesti myöskin ensi vuonna. Julkisessa taloudessa otetaan jopa 50 miljardia euroa tällä hallituskaudella uutta velkaa. Kyllä presidentin pitää olla terveen talouden puolesta puhuja, ja se on valtavan tärkeä asia myöskin meidän kansallisen puolustuskykymme kannalta ja meidän kokonaisturvallisuutemme kannalta. Tämä on mielenkiintoista, koska silloin kun Suomi ryhtyy hakemaan NATOon ja kun sinne pääsimme, niin tuntui siltä, että jos puolustusvoimat tai ministeriö pyysi, niin he saivat. Eli tuntui tosiaan vähän siltä, että oliko piikki auki. Jutta Urpilainen, pitääkö sen olla auki jatkossakin vai pitääkö näille puolustusmenoillekin joku katto kuitenkin asettaa? No itse ajattelen niin, että se katto, tai sanotaan se sopiva suhde tulee siitä NATOn tavoitteesta käyttää noin 2% PKT:sta puolustusmenoihin. Ja vaikka joulu on tulossa ja on kiva esittää erilaisia toiveita, niin mä jotenkin ajattelen silti niin, että on hyvä olla realistinen. Ja esimerkiksi tuo 3%, johon Mika viittaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi käyttää useampi miljardi enemmän puolustukseen. Kyllä. Ja sitten tietenkin tullaan siihen kysymykseen, että mistä ne rahat siihen otetaan tilanteessa, jossa valtio on nyt jo leikkaamassa ja sopeuttamassa menoja. Onko se lisää sosiaaliturvaleikkauksia, onko se veronkorotuksia ja niin edelleen. Eli entisenä valtiovarainministerinä olen sitoutunut siihen noin 2% ja uskon, että se tulee olemaan myöskin pidemmällä aikavälillä riittävä. Olennaista on pitää kiinni ennustettavuudesta, että puolustusvoimat tietää, että mikä se taso suurin piirtein tulee olemaan, jotta niitä suunnitelmia sitten voidaan tehdä. Sari Essayah. No, tällä kehyskaudella suurin piirtein tuo 6,2 miljardia on se, mikä tiedetään, että sen mukaan yritetään elää. Ja totta kai on huomioitava, että inflaatiovauhti on ollut aika hurja. Meillä menee henkilöstömenoihin yhä enemmän, vuokriin menee yhä enemmän, korot ovat myöskin korkeat, kun ajatellaan näitä investointeja, mitä puolustuksen on tehty, niin velkarahallahan niitä on tehty, jolloin täytyy tämäkin rahoituksen eli tuosta ei ole varaa nostaa enää. No siis totta kai, jos tulee sellainen tilanne, että tarvitsee nostaa, mutta tämä on kuitenkin se taso, mistä tällä hetkellä on lähdetty eteenpäin, mutta että on huomioitava se, että on paljon sellaisia tekijöitä, mitkä syö niin kuin tosiasiallisesti sitä käytettävissä olevaa resurssia. Ja siinä mielessä niin kuin myöskin se, että minkälaisia tehokkuuksia sillä saadaan aikaiseksi, on todella tärkeää. Ja ajattelen myös niin kuin tässä on tuotu esille, että tämä kokonaisturvallisuusajattelu, jossa myöskin esimerkiksi toimivaa infra, jos me ajatellaan Itä- ja Pohjois-Suomea, niin ehdottomasti sinne tarvitaan infrasatsauksia, niin kuin tällä hallituskaudella ollaan tekemässä. Ja siinä mielessä on tärkeää, että me pystymme niin kuin varmistamaan, että meille ei tule sellaisia tyhjiöitä, maantieteellisiä tyhjiöitä, alueellisia tyhjiöitä Suomeen. Kiitos. Haluan kuulla teiltä kaikilta nyt tästä rahasta, koska me olemme kuulleet viime päivinä tosiaan sen, että Suomen talous ei todellakaan porskuta tällä hetkellä. Tilanne on huolestuttava, mutta pyydän teitä tiivistämään puheenvuoroa, jotta voidaan kuulla tässä tärkeässä asiassa kaikkia. Harri Harki. Joo, mun mielestä on hölmöä puhua aina siitä, että onko se 2% vai 2,5% vai
Tällä hetkellä me ollaan 2,3%, koska meillä on hävittäjähankinnat. Ja sen lisäksi, jos me tarvitaan jotain, niin puolustusvoimat kyllä tietää, mitä me tarvitaan. Jonain vuonna se voi olla 2,5 ja jonain vuonna se voi olla 1,8, riippuen mitkä ne tarpeet on. Ei sitä voi lyödä lukkoon, niin kuin, että nyt se on aina se 2%. Koska nyt sitten kun hävittäjähankinnat vapautuu ja me ollaan ne maksettu, niin silloin meillä on taas resursseja muualle, se on ihan selvä. Mutta eihän me pystytä, niin kuin Olli just sanoi, niin tässä taloudellisessa tilanteessa, missä me otetaan 50 miljardia velkaa, niin ei me voida lisätä sitä mielettömän määrin. Meidän on pakko saada talous kuntoon. Se on niin kuin ykkösjuttu tässä, se on paras puolustus, kun meillä on talous kunnossa ja me pystytään ostamaan aseita. Siihen mä kiinnittäisin nyt myös huomiota. Ja muistutetaan tosiaan kaikkia siitä, että syy miksi meidän prosenttilukumme on nyt tämä 2,3 BKT:stä on nimenomaan se, että meillä on tämä hävittäjähanke nyt päällä ja siihen menee paljon rahaa. Alexander Stubb. Joo, siis meidän prosenttiraita vuoteen 2027 se tänä vuonna 2,4%, ensi vuonna 2,3% ja sitten 2027 on sovittu, että se pysyy 2%. Ja silloin herää kysymys siitä, että mitä sen jälkeen. Nyt ensi vuonna tehdään 2 tärkeää dokumenttia. Yksi ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko ja toinen on puolustuspoliittinen selonteko. Ja se on oikeastaan se paikka, missä lähdetään määrittelemään sen meidän puolustusvoimien kehityssuunnan. Ja siihen tulee itse asiassa juuri niin kuin Jallis sanoi, niin varmasti suorat ehdotukset sekä meidän puolustusvoimilta että puolustusministeriöltä. Olen samaa mieltä kaikkien niiden kanssa, jotka puhuu ammuksista, mutta kuitenkin korostaisin sitä, että Suomella tässäkin kysymyksessä tilanne on hyvä. Kävin viime viikolla Lapuan Nammo-tehtaalla ja siellä ei ollut minkäännäköistä hätää siitä, että ovatko varastot täynnä vai onko tilauskannat täynnä. Päinvastoin ne ovat. Viimeinen konkreettinen ehdotus, mitä Euroopassa pitäisi tehdä, ja se liittyy Euroopan investointipankkiin. Siellähän on aseinvestoinnit tai lainat kielletty. Ja minun mielestä tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa, kun Venäjällä on selkeästi sotatalous, niin Euroopan investointipankin pitää avaa mahdollisuus sille, että saadaan puolustusteollisuuteen myös lainat. Toistan vielä kysymyksen tässä taloustilanteessa, mutta tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa myös, onko Suomen puolustusbudjetti sopivalla tasolla? Pekka Haavisto. No kun lähdetään tekemään seuraava puolustusselonteko tai kun se on valmisteilla, niin sehän lähtee aina tilannearviosta. Se lähtee siitä tilannearviosta, mitä uhkia Suomi kokee tässä uudessa tilanteessa. Se on aivan selvää, että verrattuna aikaisempaan ollaan aivan uudenlaisten uhkien edessä. Ja siitä lähtee se ajattelu, mitä välineitä, mitä resursseja puolustusvoimat tarvitsee, mitä myöskin tämä NATO-jäsenyys tuo tullessaan ja mitä DCA, tämä puolustusyhteistyösopimus meidän puolustusvoimilta vaatii. Siitä tulee ne puitteet ja itse uskon, että tullaan menemään yli tämän 2% näistä syistä. Mutta olisin muistuttanut siitä, että kun lähdettiin esimerkiksi antamaan apua Ukrainaan, annettiin sitä omista varastoista, selvitettiin samaan aikaan, miten nopeasti voidaan varastoja täyttää, niin se ei ole kovin nopea prosessi tällaisten puolustusvälineiden osalta. Ja nyt Euroopassa tilauskirjat ovat täynnä monilla ja muualla monilla yrityksillä. Ja kun lähdetään sitten vaikka paikkaamaan niitä Ukrainaan annettua materiaalia, se tulee viemään aikaa. Että tässä pitää suunnitteluperspektiivin olla pidempi, mutta kaikki lähtee siitä, että katsotaan mitä uhkia on edessämme. Ja nyt on aivan toisenlainen Venäjän uhka kuin aikaisemmin. Jussi Halla-aho edustaa puoluetta, jonka ministeri kantaa valtiovarainministerin salkkuasta kaikkein raskainta, ja hän on antanut tosiaan ymmärtää, että rahaa ei nyt ole yhtään ylimääräistä. Oma suhtautumisesi tähän puolustusbudjettiin? Täydellisessä maailmassa puolustusmenojen määrä tai puolustusmenojen taso määrittyisi tarpeiden mukaan, mutta koska realiteetti on se, että me olemme pieni kansantalous, jolla on suuri pinta-ala puolustettavanaan ja 1300 kilometriä rajaa ainoan potentiaalisen sotilaallisen uhan kanssa, niin me emme koskaan pääse siihen, että me voisimme tehdä kaikkea, mitä meidän puhtaan sotilaallisessa mielessä olisi syytä tehdä. Mutta ulkoinen turvallisuus, kuten sisäinenkin turvallisuus, on kuitenkin yksi valtion aivan perustavimpaa laatua olevista ydintoiminnoista, eikä sen rahoitus voi olla samalla tavalla suhdanteista ja päivän taloustilanteesta kiinni kuin moni muu menoerä. Joten tietty minimitaso sille on määriteltävä ja Naton suositus 2% on minun mielestäni hyvä minimitaso. On tärkeää huolehtia siitä, mikä on tullut tässä jo esille kollegoidenkin puheenvuorossa, että meidän täytyy olla tarkkana siitä, että sitten kun nämä nyt meidän puolustusmenojamme
kasvattavat suuret investoinnit ilmavoimille ja merivoimille eivät enää näy puolustusmenoissa, niin se perusrahoitus pysyy riittävällä tasolla. Li Andersson vielä tähän ja sitten mennään eteenpäin. Joo, mä ajattelin itse, että tämä pitää katsoa tarkoituksenmukaisuuspohjalta. Eli silloin kun meillä on näitä investointitarpeita, niin tämä osuus voi nousta yli 2%, niin kuin se nyt on tehnyt. Mutta jos meillä ei ole niitä investointitarpeita, niin minun puolestani se voi myöskin hetkellisesti mennä alle sen 2%. Että ei ole myöskään tarkoituksenmukaista ikään kuin pitää sitä siellä ilman todellista tarvetta. Vaikka se on Naton. Kyllä, meillä on paljon NATO-maita, joissa joko hetkellisesti tai jopa pysyvästi on ollut alle tämän tason, eli tältä osin kyllä Suomi on suoriutunut paljon paremmin. Pakko kommentoida vielä tätä 3%, josta olen vahvasti eri mieltä Mikan kanssa siitä, että ei voi olla niin, että vain yhdelle taholle annettaisiin ikään kuin vapaa piikki tai heitellään niin kuin miljardien lisäyksiä tilanteessa, jossa Suomi myöskin tekee meidän sisäisen turvallisuuden kannalta erittäin ongelmallisia leikkauksia, joilla lisätään eriarvoisuutta ja köyhyyttä, vähennetään kansainvälisen kehitysyhteistyörahoitusta, kansainvälisen ilmastorahoituksen osuutta. Kyllä näilläkin päätöksillä on turvallisuusvaikutuksia. Tässä on se niin kuin riski, että me nyt katsotaan erittäin kapeasti vain tätä puolustusvoimien budjettimomenttia, eikä nähdä niitä kaikkia muita tekijöitä meidän budjetissa, joilla turvallisuutta ja kokonaisturvallisuutta luodaan. No niin, tämä sai kuitenkin teidät selkeästi vähän heräämään, niin otetaan vielä tästä muutamat lyhyet kommentit. Mika Aaltola. Joo, siis tuntuu siltä, että me ei olla valitsemassa puolustusvoimien ylipäällikköä, vaan valtiovarainministeriä. No just näin. Ja nyt pitää puolustuksen äänestä pitää huolta ja on paljon parempi maksaa näistä etukäteen suunnitelmallisesti, nostaa sitä tasoa, kyvykkyyksiä hankkia euroissa, kun maksaa siitä sitten sodan hintana ruumissäkeissä. Eli se pitää ottaa huomioon, että ne eurot on kuitenkin halpoja loppujen lopuksi. Eli meidän pitää aika jämäkästi ymmärtää se Venäjän uhan kasvu ja ottaa se tilanne arvioissa sitten huomioon, että me voidaan suunnitella asioita. Ja yhteinen uhka, se yhdistää ja luulen, että Suomesta löytyy se maanpuolustustahto, joka on korkea juuri sen takia, että suomalaiset ymmärtävät tilanteen olevan aika vaikea. Kiitos, tiivistetään kommentteja sarjassa. Joo, täytyy ymmärtää se, että vahva kasvava kansantalous on kuitenkin niin kuin kokonaisuuden kannalta se pohja ja perusta, että mehän saadaan hyvin nopeasti ylös puolustusmenot, jos meidän bruttokansantuote romahtaa. Ja jos ajatellaan vaikka 90-luvun lamaa, niin näinhän kävi monessa suhteessa, että saatiin kyllä prosentit hyvinkin ylös suhteessa PKT, mutta emmehän me nyt sitä halua, että PKT laskee. Eli kyllä täytyy lähteä siitä, että meillä on kasvava vahvistuva kansantalous, josta sitten koko ajan pystytään säännöllisesti antamaan tarvittava määrä puolustukseen. Ja tälle kehyskaudelle on katsottu, että se on se noin 6,2 miljardia ja sitten tiedetään, että se on pikkasen päälle 2% tällä PKT-uralla, millä tällä hetkellä olemme. Totta kai sitten tämän kauden lopussa, niin kuin Alex sanoi, niin siellä on mahdollisuus sitten pieneen lisäykseen. No, Olli Rehn aloitti tämän nihkeilyn kierroksen, ei ole varaa, niin ole hyvä, saat myös päättää. Itse asiassa en tarkoittanut sitä. Tarkoitin sitä, että meidän pitää saada Suomen talous uudestaan kasvu-uralle ja siitä lasketaan sitten niitä prosentteja. 2,5% kasvavasta taloudesta on yhtä paljon kuin 3% heikosta taloudesta ja sen takia tämä on aivan välttämätöntä ja koen, että meidän pitää tässä, niin kuin Pekka totesi, seuraavassa puolustusselonteossa pian tehdä uhka-arvio Venäjän potentiaalisesta sotilaallisesta uhasta ja katsoa, että minkälaisia prioriteetteja tehdään. Kansallinen turvallisuus on kansakunnan perusasia ja siihen pitää panostaa tietenkin riittävästi. Mutta jos käy niin, että meidän taloutemme ei kanna eikä pysty kestämään tätä velkataakkaa, niin silloin myöskin kansallinen turvallisuus kärsii merkittävästi ja sen takia talous ja turvallisuus liittyvät kyllä hyvin vahvasti toisiinsa ja ellei kukaan muu sitä tajua, niin presidentin on pidettävä huoli, että emme joudu tinkimään turvallisuudestamme kasvavan velkataakan alla. Mennään eteenpäin. Kun puhutaan Suomen armeijasta, niin puhutaan siis myös NATO-armeijasta. Minkälaisella laajuudella ja keiden tulisi osallistua jatkossa NATO-operaatioihin Suomesta? Harri Harkimo. No joo, ensinnäkin Alex on puhunut 5 000 ammattisotilaan joukosta ja siihen reservi. No, niin meidän pitää päättää ensinnäkin, kun mä oon sotilasvalan tehnyt, niin mä oon tehnyt sen niin, että minä tulen puolustamaan Suomea.
Ja silloin meidän pitää muuttaa ensinnäkin perustuslakia siitä, että jos me lähdetään puolustamaan muita maita. Se on ilmiselvää ensinnäkin. Ja sitten toiseksi, niin meidän pitää päättää kaikki puolustusvoimienhan pitää tehdä se suunnitelma, miten ne joukot kootaan. Mä en usko siihen, että tulevaisuudessa, jos tarvitaan joukkoja, nyt kun NATO haluaa 300 000 nopean toiminnan joukkoa, jos meille tulee esimerkiksi 4 000 siitä, että siitä tulisi aina, että vapaaehtoiset täyttäisi sen. Mä en usko siihen ollenkaan, että meillä pitää olla jonkunnäköinen sääntö, mitä tapahtuu, jos miehet lähtee sinne sotimaan, minkälainen reservi meillä on, onko se 5 000, onko se 4 000. Sitten meidän pitää päättää, mitä tapahtuu heille, jos se loukkaantuu, jos se kuolee, mitkä on ne rahat, mitkä maksetaan. Tässä on niin paljon semmoisia asioita ja se, mikä mua ihmetyttää tästä kaikista eniten, on se, että puolustusvoimat ei ole tullut tämän asian kanssa ulos ja kertonut, että miten tämä asia hoidetaan. No miten tällä hetkellä, pitäisikö mielestäsi kaikkien reserviläisten osallistua NATO-operaatioihin? No sehän oli Ylen kysymys, että pitääkö kaikkien osallistua siihen. Se ei ole ensinnäkään niin kuin laillisesti mahdollista. Meidän pitää muuttaa perustuslakia silloin, jos me halutaan, että meitä lähtee... No pitäisikö perustuslakia muuttaa? Pitää tietysti muuttaa, mutta me tarvitaan puolustusvoimilta suunnitelma, miten tämä tehdään. Nyt me arvuutellaan täällä kaikki, että mistä ne miehet otetaan, onko se 4 000 se reservi, maksetaanko niille palkkaa, saako ne eläkettä. Siis kaikki tämä jutut, nämä puolustusvoimien on tehtävä suunnitelma. Se on totta, mutta joku teistä voi olla muutaman kuukauden kuluttua Suomen puolustusvoimien ylipäällikkö ja teillä täytyy olla mielipide varmasti tähän asiaan. Jutta Urpila. Itse asiassa puolustusvoimat laatii sitä suunnitelmaa paraikaa ja lähtökohta on se, että... nyt on ihan selvä. Mutta kun sanoit, että mitään ei tehdä, niin kyllä sitä laaditaan paraikaa ja tavoite, että se pitää olla ensi vuonna valmis. Ja ajatus on se, että se muodostetaan reserviläisistä, koska meillä on tällä hetkellä kantahenkilökuntaa noin 13 000, se on liian vähän, me tarvitaan lisää sotilaita ja tästä syystä tämä valmiusjoukko muodostetaan reserviläisistä. Tullaanko kaikki reserviläiset velvoittamaan tai varusmiehet velvoittamaan lähtemään NATO-operaatioihin? Ei todellakaan, vaan kysymys on siitä, että reserviläisten joukosta muodostetaan sellainen valmiusjoukko, jonka kanssa tehdään sopimus ja he ovat sitten tarvittaessa käytettävissä operaatioihin. Alexander Stubb. Joo, kuten Jutta sanoi. Jatka sinä olet. Joo, tässä. Mä luulen, että varmaan moni vanhempi katsoo tätä myös vähän huolestuneena, mutta sen verran oma poikani Oliver suorittaa tällä hetkellä varusmiespalvelusta ja toivottavasti katsoo myös tätä tenttiä. Mä en usko, että meillä tulee tässä olemaan varsinainen ongelma ja se johtuu tällaisesta 80% säännöstä, joka meillä tällä hetkellä on, joka siis on se, että 80% suomalaisista ovat maanpuolustustahto. 80%, itse asiassa 82% NATO-jäsenyyden kannatus ja yli 80% ovat valmiita lähettämään suomalaisia sotilaita NATO-operaatioon. Et mä enemmänkin näen nyt sen tilanteen sellaisena, että kyllä, kuten Jallis sanoi, hoidetaan nuo käytännön asiat ensi vuonna, kuten Jutta sanoi, haltuun, mutta enemmän tulee olemaan ongelma siitä, että miten me pystytään rajoittamaan ja miten me pystytään valitsemaan ne 5000. Eli nyt täytyy myös muistaa se, muistetaan 2 asiaa. Ensimmäinen, me olemme NATO. Eli me ei pidä puhua NATOsta ikään kuin jonkinnäköisenä ulkojäsenenä, vaan suomalaiset sotilaat ovat määritelmällisesti NATO-sotilaita. Ja toinen, me edelleen vähän harjoitellaan tätä NATO-jäsenyyttä ja näillä asioilla on tapana asettua. Nyt meillä on se suuri mahdollisuus tehdä se puolustuspoliittisessa selonteossa ensi vuonna, jolloin me ensimmäistä kertaa tehdään sekä ulkopoliittinen, turvallisuuspoliittinen että puolustuspoliittinen selonteko tilanteessa, jossa me olemme NATO-jäseniä ja jossa voimme ihan oikeasti puhua Venäjästä kunnon uhkana. Kiitos. Tiivistetään puheenvuoroja, tarkennetaan kysymystä. Kuinka paljon meillä on varaa irrottaa NATO-operaatioihin meidän vapaaehtoisia reserviläisiä, jotta oman maan puolustuskapasiteetti säilyy? Pekka Haavisto. No on selvää, että meidän täytyy tiettyjä velvollisuuksia Naton suuntaan tehdä, mutta Natossa ymmärretään myös, että meillä on 1300 kilometriä itärajaa, ja jos mitä tahansa tapahtuisi Naton itäisellä siivellä, painetta syntyisi myöskin Suomen itärajalle, ja tästä rajasta pitää pitää huolta. Se, mitä me voidaan tehdä Natossa jo nyt nykyisten kapasiteettien pohjalla, on olla merioperaatioissa mukana, olla ilmavalvontaoperaatioissa mukana, tarvittaessa Baltiassa ja Naton itäisellä siivellä, ja näitä pystytään järjestämään. Mutta sellaiset, jos pitäisi olla paljon miesvahvuutta, niin siinä todella tarvittaisiin tällaiset erilliset sopimukset reserviläisten kanssa ja käyttää heidän kykyjään ja osaamistaan tässä. Mutta minusta on päivänselvää, että Natossa ymmärretään myöskin meidän geopoliittinen sijainti ja ymmärretään se, että
Suomi tekee ehkä parhaan palveluksen NATOlle, kun pitää huolta oman alueensa puolustuksesta ja itärajasta. Li Andersson. Niin, minusta Jalliksen huomio sotilasvalasta oli tärkeä. Ja kyllä tässä on niin kuin muutos suhteessa siihen, miten perinteisesti Suomessa ollaan ajateltu meidän maanpuolustusta ja maanpuolustusvelvollisuutta ja sitä, mitä sotilasvalassa on kerrottu. Kun me puhutaan niin kuin sotilaallisista NATO-operaatioista Suomen ulkopuolella tai jopa Naton ulkopuolella, sellainen ei missään nimessä tule kyseeseen, että reserviläisiä voisi vastentahtoisesti tai velvoittaa. Ja mun on pakko todeta myöskin, että sekä silloin keväällä, kun puhuttiin NATO-jäsenyydestä, että aikaisempina vuosina, niin tällaiset vaihtoehdot on kyllä hyvin selvästi rajattu pois myöskin NATO-jäsenyyden kannattajien toimesta, että aina tähän asti on puhuttu siitä, että lähtökohtaisesti kyse olisi ammattilaisista puolustusvoimissa. Ja jos sitten se määrä ei riitä ja tarvitaan reserviläisiä, niin ehdottomasti vapaaehtoisuuden pohjalta. Mutta on tärkeää muistaa, niin kuin tässä todettiin, että mekin olemme NATOa ja meillä on tärkeitä tehtäviä täällä Suomessa, meidän omalla maaperällämme, itärajallamme. Ja mun mielestä niin kuin ensisijaisesti meidän pitää huolehtia siitä, että meidän oma puolustuskyky on kunnossa niistä tarpeista ja sitten katsoa ikään kuin, paljonko on ihmisiä sitten mahdollista näihin NATO-operaatioihin lähettää. Palataan vielä DCA-sopimukseen, joka on mainittu täällä jo aiemmin. Eli Suomihan allekirjoitti Yhdysvaltojen kanssa tämän yhteistyösopimuksen tämän viikon maanantaina. Se tarkoittaa sitä, että Yhdysvaltojen joukkoja tullaan näkemään täällä ainakin välillä 15 alueella ja Yhdysvallat saa myös varastoida materiaalia tänne. Mutta pitääkö Suomessa olla pysyviä amerikkalaisjoukkoja? Nyt saataisiin nostaa käden, jos on sitä mieltä, että pitää. Ei ne ole pysyviä, ne liikkuu. Että siis se on koko DCA-sopimuksen perusajatus. On. Siis kyse ei ole joukoista, jotka ovat pysyviä, vaan kyse on siitä, että me tehdään paljon harjoituksia ja mahdollistetaan amerikkalaisten sotilaiden liikkuminen 15 sotilaisalueella. Mutta käytännössä Suomessa olisi koko ajan amerikkalaisia Kyllä, sotilaita. ilman muuta, mutta sehän on se koko DCA-sopimuksen perustavoite. Siis se on se pelote ja pidäke, jota meidän kannattaa sitä DCAsta hyödyntää. Sen takia Moskovassa pyydettiin Suomen suurlähettiläs Antti Helanterä puhutteluun, koska he näkivät, että tämä on suuri askel. Harri Harkimo. Niin, tässä DCA-sopimuksessa ei mainita mitään, että kuinka monta amerikkalaista sotilasta täällä tulee. Että tässähän vasta aletaan rakentamaan sitä systeemiä, että millä tavalla ne tulee tänne ja ekaksi rakennetaan ne heidän mitä he tarvitsee ollakseen täällä ja sen jälkeen aletaan miettimään, että kuinka paljon sotilaita otetaan ja tehdään yhdessä se puolustussuunnitelma ja sen jälkeen tiedetään vasta, että kuinka paljon me tarvitaan niitä joukkoja ja USA varmaan itse päättää, että kuinka paljon he joukkojaan tänne asettaa ja se tehdään yhteistyössä Suomen kanssa. Tässä sopimuksessa on paljon semmoisia asioita, jotka on auki vielä. Siellä on rahallisia asioita, kuka korvaa mitäkin. Näette, siinä on paljon sopimista vielä. Se on tehty se perussopimus, mutta meillä on paljon siihen vielä, mihin pitää lisätä. Tässä on minusta tärkein sekin huomata, että tässä Suomen puolustusyhteistyösopimuksen USA:n kanssa tehtiin tarkemmin ehkä kuin ruotsalaiseen vastaavaa joitakin asioita. Suomen suvereniteetti on vahva siinä erilaisissa tapauksissa, siviilien oikeussuoja on vahvempi ja näin poispäin, että saatiin minusta hyvä ja toimiva sopimus. Ja tämä todella on, niin kuin täällä sanottiin, amerikkalaisen materiaalin varastointia, harjoituksiin osallistumista ja tämän tyyppistä. Se materiaalivarastoinnilla on tietysti myöskin se merkitys, että jos tulee kriisitilanne ja tarvitaan yli Atlantin apua tänne, niin sitten jollain sotilasjoukoilla on varusteet täällä Suomessa olemassa ja tarvitsee vaan siirtää henkilöt tänne meitä auttamaan. Ja siinä se nostaa kyllä mitään kynnystä tehdä Suomelle pahaa tai käydä Suomen kimppuun. Että siinä mielessä se vahvistaa meidän puolustusta. Se, mikä kiinnostaa suomalaisia, on ydinaseet ja sitä ei ole rajattu pois DCA-sopimuksesta, mutta tällä hetkellähän meidän laki kieltää sen, että Suomen maa-alueelle tuotaisiin ydinaseita, mutta pitäisikö nämä aseet sallia Suomessa? Ja otetaan kyllä ei-kierros. Jutta Urpilainen. Ei. Eli meidän ydinenergialaki sen kieltää, enkä olisi valmis lakia muuttamaan. Alexander Stubb. Kyllä, ja nimenomaan kauttakulku. Meillä on ydinasepelote ja sitä kannattaa hyväksi Mutta vain käyttää. kauttakulku, ei pysyvästi. Ei ole tulos pysyvästi, koska pysyvästi niitä on tällä hetkellä vain Turkissa, Italiassa, Belgiassa, Hollannissa, Saksassa, siis näiden ydinasemaiden lisäksi. Olli Rehn. En pidä tarkoituksenmukaisena liittokunnan tai Suomen kannalta sijoittaa pysyvästi ydinaseita Suomeen. Kuljetukset ovat eri asia, mutta ei pysyviä sijoituksia ydinaseiden osalta Suomessa. Harri Harkimo.
Tämä keskustelu on vähän sillä ihmeellinen, että kukaanhan ei ole edes tänne tuomassa mitään ydinaseita, enkä mä ymmärrä, kuka niitä tänne toisi. Mehän voidaan keskustella siitä, että halutaanko ne tänne vai ei, vaikka kukaan ei ole tuomassa niitä, mutta niin kuin Aleksia... Eikö varautua pidä kuitenkin? No varautua pitää tietysti, niin kuin nämä kaksi herraa sanoi, että kautta kulku on mahdollinen, mutta ei kukaan tänne ole. Ja kyllä DCA-sopimuksessa on otettu huomioon se, mikä laki meillä on ydinvoimaa koskien. Jussi Halla. Kun puhutaan ydinaseiden sijoittamisesta, niin puhutaan tietysti Yhdysvaltain ydinaseista. Ja Yhdysvalloilla ole pienintäkään mielenkiintoa eikä halua sijoittaa ydinaseitaan Suomeen. Niitä ei ole sijoitettu yhteenkään kylmän sodan jälkeen NATOon liittyneeseen maahan. Tämä on hyvin teoreettinen kysymys, mutta periaatteellisella tasolla pitäisin hiukan outona, että jos me haluamme nauttia kollektiivisesta turvallisuudesta, kollektiivisesta pidäkkeestä, jonka viimekätinen takaaja on Yhdysvallat ja Yhdysvaltain strateginen ydinasepelote, että me lähtisimme sitten hurskastelevalla asenteella kieltäytymään tai irtisanoutumaan tästä pelotteesta tai vaikeuttamaan sen toteuttamista käytännössä, niin pitäisi sitä aika erikoisena. Pitäisikö Suomen lakia siis muuttaa niin, että tämä olisi joissain tilanteessa mahdollista, että tänne voisi kuljettaa ydinaseita? No täytyy myöntää, että kun NATO-prosessi oli päällä eduskunnassa, niin itsekin nostin tätä kysymystä silloin tällöin esille ja minusta oli kiinnostavaa, että se ei tuntunut olevan kiinnostava kenenkään mielestä, että meillä ydinenergialaki yksiselitteisesti kieltää ydinaseiden tuomisen millään perukkeella tai millään perusteella tänne, mutta sitä ei nähty ongelmaksi silloin ja hyväksyin sen. Voi olla, että hyvin epätodennäköisten skenaarioiden varalta sitä lakia olisi syytä muuttaa, jotta siitä ei sitten jossakin kriisitilanteessa muodostu estettä jollekin, minkä tekeminen on välttämätöntä. Mieleen tulee esimerkiksi ydinaseilla varustetun aluksen pysähtyminen Suomen satamissa, lentokentillä. Jotain tämän kaltaista varmasti voisi tulla kyseeseen ja siinä tilanteessa olisi kovin onnetonta, jos meillä lainsäädäntö sitten asettaisi sille esteitä. Pekka Haavisto. Kukaan ei ole tarjonnut ydinaseita Suomelle. Suomi ei ole pyytänyt ydinaseita keltään ja Naton omassa harjoitustoiminnassa ei liikutella ydinaseita. Joten pidän tätä meidän ydinenergialakia pätevänä ja voimassa ja silloin kun kävimme keskustelua NATO-jäsenyydestä ja kävimme keskustelua DCA-sopimuksesta, osapuolet tiesivät millainen on suomalainen lainsäädäntö. Ei muutostarvetta. Sari Essayah. Suomeen ei varmaankaan olla sijoittamassa ydinaseita, mutta kyllä me ydinenergialakia ollaan ihan hallitusohjelman mukaisesti muuttamassa, mutta se lähtee sieltä siviiliyhteiskunnan tarpeista. Eli esimerkiksi näiden pienimoduulisten ydinvoimaloiden käyttöönottaminen, se jo edellyttää sitä, että me teemme sitten tähän meidän ydinenergialakiin muutoksia. On hyvä niin kuin muistaa tästä DCA-sopimuksesta se, että se on niin kuin sitoutuminen Suomen puolesta, että USAn verodollareita ollaan valmiita käyttämään siihen, että Suomessa pystytään varastoimaan aseita tarpeen vaatiessa ja myöskin, että tänne on mahdollista nopeasti tuoda USAsta henkilöstöä. Ja ajattelen, että se on todella tärkeää, että tämän sopimuksen kautta tällainen turha byrokratia jää pois ja nimenomaisesti tämä kaikki on niin kuin Suomen vahvuudeksi ja tarkoitettu meidän puolustuksen tueksi. Pitääkö ydinaseita sallia alueellamme edes hetkellisesti? Se on mahdollista, että esimerkiksi tällainen kauttakulkutilanne saattaa tulla. Ja ehkä niin kuin mistä enempikin, mikä on konkreettia, niin on se, että Suomen tulee mielestäni osallistua näihin harjoituksiin, jossa esimerkiksi ydinaseen käyttämistä harjoitellaan, käyttöönottoa harjoitellaan, koska siellä on paljon myöskin konventionaalisia aseita, jossa suomalaiset pystyy olemaan mukana myöskin. Eli näihin tilanteisiin pitää varautua. Että jos me ajattelemme, että me haluamme sen ydinasepelotteen pitää siellä, niin totta kai meidän pitää olla valmis myöskin sitten harjoittelemaan. Kiitos, tiivistetään puheenvuoro. Li Andersson. Niin minun vastaukseni tähän kysymykseen on ei. Ja mä en näe, että se olisi Suomen etu tehdä tässä asiassa päätös ja linjaus, joka poikkeaisi siitä, mitä kaikki muut Pohjoismaat ovat tehneet, jolloin selkeä kielteinen kanta ydinaseisiin. Ja näen myöskin, että se vaikeuttaisi meidän kansainvälistä työtä ydinaseriisunnan parissa, joka on ollut Suomen pitkä linja ja linja, jota ainakin itse toivon, että Suomi jatkaa myöskin tulevaisuudessa. Sitten on pakko todeta Jussi Halla-aholle tästä nykyisestä voimassa olevasta lainsäädännöstä, että esimerkiksi Vasemmistoliitto esitti silloin keväällä
kun haimme NATO-jäsenyyttä, että me olisimme tehneet vastaavanlaisen kansallisen linjauksen kuin mitä Ruotsin silloinen hallitus teki jäsenyyden hakemisen yhteydessä. Samassa yhteydessä he linjasivat kansallisena kantanaan, että eivät salli ydinaseita Suomen maaperälle. Silloin meille vastattiin kaikkien muiden puolueiden toimesta, että meillä on tämä voimassa oleva ydinenergialaki, joka kieltää tämän, ei ole tarvetta tälle. Ja nyt on mennyt näin vähän aikaa ja jo tässä vaiheessa kuuluu näitä puheenvuoroja eri puolelta niin kuin poliittista kenttää siitä, että josko me nyt kuitenkin vähän avattaisiin ja vähän sallittaisiin kauttakulkua. Tämä on kuitenkin iso periaatteellinen kysymys. Ja silloin kun NATO-jäsenyyttä haettiin, niin nimenomaisesti kaikki viittasi siihen, että tämä voimassa oleva lainsäädäntö turvaa tämän asian Suomessa. Ja nyt Mika Aaltola tähän peruskysymykseen lyhyesti. Sallitaanko ydinaseet edes hetkellisesti Suomen maaperällä? No, me emme tiedä kaikkea tulevaisuuden skenaarioita. Sen voin sanoa, että jos ydinaseita täällä on, niin silloin tilanne on melko vakava ja voi olla, että se ei ole se suuri huolemme sillä hetkellä. Me ollaan Naton ydinsateenvarjon alla sateista päivää varten. Venäjä on uhannut ydinaseetonta maata, Ukrainaa ydinaseen käytöllä, ensikäytöllä. Ne ei ole leikin asioita ja sen takia se pelote täytyy olla olemassa, eikä Suomi voi olla vapaa matkustaja tässä suhteessa. Eli en asettaisi tähän rajoituksia ja ehkäpä muuttaisin tuota lakia. Kysytään heiltä sitä, mutta tärkeintä on se, että me pidämme omasta kansallisesta turvallisuudesta huolta. Ja me ollaan kuitenkin täällä maassa, jossa on puolet Naton Venäjä-rajasta. Kiitos. Jussi Halla-aho, miten vastaat Li Anderssonin kritiikkiin? Se, että Suomi ei aseta varaumia Yhdysvaltain, tässä ydinasekysymyksessä, ei millään tavoin vaikeuta tai estä Suomea tekemästä yleisesti työtä aseistariisunnan ja myös ydinaseriisunnan puolesta. NATO-maathan itsekin katsovat, että ydinaseeton maailma on tavoitteena, mutta niistä ei voida luopua niin kauan kuin toisella osapuolella on niitä. Ja tässä on erittäin vissi järki. Siinä mielessä tämä on minun mielestäni vähän huonoa kritiikkiä, että ydinaseiden problemaattisuus itsessään nähdään jonkinlaisena perusteluna sille, että Suomen pitäisi irtisanoutua siitä ydinasepelotteesta, johon koko Naton kollektiivinen pelote viime kädessä perustuu. Jutta Urpilainen lyhyesti ja sitten siirrymme eteenpäin. Haluan sanoa Jussille, että eihän Suomi ole irtautumassa siitä ydinasepelotteesta. Sehän on koko NATOon liittymisen idea. Mutta tässä on kysymys siitä, että meillä on voimassa oleva lainsäädäntö, joka estää ydinaseiden tuomisen meidän maaperälle. Kyllä. Niin kuin muissakin Pohjoismaissa. Eli me olemme tässä nyt pohjoismaisessa viiteryhmässä ja Yhdysvallat esimerkiksi on erittäin hyvin tiennyt, niin kuin muutkin NATO-maat, mikä meidän lainsäädäntö on siinä vaiheessa, kun Suomi on NATO-jäsenyyden. Ja anteeksi, saanko jatkaa, Jussi? NATO-jäsenyydestä neuvotellut. Eli minusta tässä ei ole mitään ongelmaa. Me olemme NATO-pelotteen sisällä, ja niin kuin itse sanoit, Yhdysvallathan ei ole sijoittanut ydinaseita niin sanottuun uusiin NATO-maihin. Me tiedämme, että meillä on olemassa Euroopan unionin jäsenmaita, jotka haluaisivat ydinaseita omalle maaperälleen, mutta NATO ei ole siihen suostunut, käytännössä siis Yhdysvallat. Eli sen takia tämä on mun mielestä niin kuin aika teoreettinen keskustelu, koska kukaan niitä ydinaseita ei Suomelle myöskään ole tarjoamassa. Kiitos. Ja nyt siirrymme eteenpäin. Puhumme itärajasta ja maahanmuutosta. Niin, itäraja siis on nyt kiinni 14. tammikuuta asti. Kuka teistä olisi valmis muuttamaan rajavartiolakia niin, että itäraja voitaisiin sulkea ja pitää kiinni kokonaan pidemmäksi aikaa jopa? Kättä ylös. Olli Rehn. Mielestäni tämä jojoliike on ongelma meidän kannaltamme ja on aika todennäköistä, että Venäjä jatkaa tätä häikäilemätöntä riesantekoa, jota se on tehnyt sillä, että se on järjestänyt pakolaisvirtoja Suomen rajalle ja sen takia meillä on Suomena täysi oikeus huolehtia meidän kansallisesta turvallisuudestamme ja yhteiskuntarauhasta ja pitää tarvittaessa rajaa kiinni pysyvämmin niin kauan kuin tarvis on. Ja tässä me toimimme tietysti täysin kansainvälisen oikeuden ja oikeusvaltioperiaatteen Mutta lakiako pitäisi tarkistaa? Rajavartiolakiahan uudistettiin viime vuonna. Nyt se antaa mahdollisuuden sulkea koko rajan hetkellisesti ja sitä pitää aina oikeudellisesti tarkistaa.
oikeuskanslerin toimesta, mutta pitäisikö lakia siis mielestäsi muuttaa lyhyesti? Mielestäni lakia voidaan muuttaa. Tämä Venäjän käyttäytyminen näyttää antavan siihen perusteet. Eli kun tämä jatkuu, tämä riesanteko, niin emme voida elää sillä tavalla, että tämmöinen jojoliike koko ajan vallitsee tuolla itärajan tuntumassa, vaan meillä pitää olla mahdollisuus pidemmäksikin aikaa tarvittaessa sulkea koko raja omien kansallisten intressiemme takia. Alexander Stubb. Joo, kyllä mä oon Ollin kanssa samaa mieltä. Siis ensinnäkin hyvä, että meillä on se laki, joka on mahdollistanut tämän haitariliikkeen. Nyt kun me ollaan nähty, mikä Venäjän tulokulma tähän on ja mikä se hybridi-isku on ja millä tavalla se jatkuu, niin voisin hyvin kuvitella, että hallituksen piirissä ja sitten myöhemmin eduskunnassa tullaan käymään keskustelua siitä, mitä tehdään ajassa 14. tammikuuta jälkeen. Ja silloin tullaan siihen tilanteeseen, kuten tuossa aikaisemmin totesin, että vastakkain voi potentiaalisesti olla kansainvälinen oikeus ja kansallinen turvallisuus. Ja mun mielestä pitää mennä aina kansallinen turvallisuus edellä. Hyvin ollaan toimittu toistaiseksi ja kuvittelen, että näin tullaan jatkamaan myös vastaisuudessa. Ja Kaavisto. No itse ajattelen niin, että on hyvä, että tämmöisessä poikkeustilanteessa, jossa rajalla on levotonta, niin aina aika ajoin voidaan tarkistella tilanne myöskin oikeudellisesti ja katsoa sitten, että oikeudelliset kriteerit rajan kiinni pitämiseen täyttyvät. Mielestäni on tehty oikein. Alussa ajattelin, että kaikkien raja-asemien sulku olisi voitu tehdä vielä nopeamminkin, kun nähtiin, miten Venäjä näitä epätoivottuja siirtolaisia liikuttaa. Ja kun katsoo sitä rakennetta siellä takana, niin Venäjähän antaa viisumeita näille ihmisille, turismi, opiskeluviisumeita, ja he tulevat Venäjälle. Venäjähän on heille aika turvallinen maa, kun he ovat sinne viisumia hakeneet. On aivan tarpeetonta heitä puskea Suomen rajan yli. Mutta tilanteen paradoksihan on se, että jos olet kaksoiskansalainen tai töissä rajan jommallakummalla puolella, voit mennä Viron kautta tai voit mennä Istanbulin lennolla Moskovaan. Että tässä näkee juuri sen, että Venäjä haluaa kiusata nyt nimenomaan Suomea tällä. Mutta siis et olisi valmis muuttamaan lakia, vaan rajaa jatkossakin suljettaisiin aina hetkeksi ja sitten oikeuskanslerin pitäisi tarkistaa tilanne, onko syytä vielä pitää sitä suljettuna. Näin on, ja tiedustelutiedon kauttahan saamme koko ajan myöskin tietoja siitä, miten tämä joukko liikkuu ja käyttäytyy. Että voi olla tarpeen jatkaa sitä tammikuun jälkeen vielä tätä, mutta en lähtisi lakia tässä muuttamaan. Mielestäni välineet on olemassa. Niin, meillä ensinnäkin tällä hetkellä käydään läpi sitä, että mitä voidaan tehdä sisäministeriön johdolla, ja rajalakia on minun mielestä mahdollisuus muuttaa. Ja on tärkeää huomioida, että juuri tällä viikolla hyväksytty EUn uusi maahanmuuttopakti tunnistaa tämän hybridihyökkäystilanteen. Eli tunnistaa sen, kun on kysymys tällaisesta välineellistetystä maahanmuutosta tai maahan pyrkimisestä. Ja tässä tapauksessahan on nyt tämän uuden säännöksen mukaisesti mahdollisuus heti siellä rajalla tarkastella, että ovatko kyseessä esimerkiksi turvallisesta maasta maahan pyrkijät, jolloin heidät voidaan käännyttää. Eli nyt on todella tärkeää, että me mahdollisimman nopeasti pistämme toimeen näitä lainsäädännön muutoksia, joilla voidaan tähän hybridihyökkäykseen todeta, että se ei ole aito tai aito turvapaikkahakutilanne, ja käännyttää nämä ihmiset takaisin, ja siksi toisekseen sitten mahdollisuus myöskin sitten näihin järjestelykeskuksiin ja vastaaviin. Eli nyt on tärkeää, että EU-tasolla on ymmärretty, että on kyseessä hybridihyökkäystilanteita, joihin pitää pystyä myöskin vastaamaan. Kiitos. Toistan kysymykseen. Pitäisikö lakia siis muuttaa niin, että raja voitaisiin sulkea pidemmäksi aikaa kokonaan, Jussi Halla-aho? No, Suomen ei tietenkään ehdon tahdoin pidä viedä itseltään työkaluja reagoida kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin, joita Venäjä saattaa meidän rajallamme järjestää. Mutta tietyllä tavalla tässä ongelman ratkaisussa ammutaan nyt kärpästä haulikolla. Me joudumme sulkemaan rajan kaikelta liikenteeltä voidaksemme estää turvapaikanhakijoiksi tekeytyvien siirtolaisten pääsyn rajalle tai voidaksemme välttyä turvapaikkahakemusten vastaanottamiselta. Tämähän on se ongelma, jonka me yritämme ratkaista, mutta meidän tulkintamme kansainvälisistä laeista ja EU-lainsäädännöstä on tällä hetkellä se, että me emme edes tässä tilanteessa voisi avoinna olevalla rajanylityspisteellä yksinkertaisesti evätä maahanpääsyä turvapaikanhakijoilta ja kieltäytyä ottamasta vastaan turvapaikkahakemusta. Kun samaan aikaan esimerkiksi Puola ja Viro, jotka ovat saman EUn ja saman kansainvälisen lainsäädännön piirissä, pystyvät toimimaan näin. Tältä osin meidän pitäisi tarkistaa omaa lainsäädäntöämme ja ennen kaikkea olemassa olevan lainsäädännön tulkintaa. Niin, eli haluaisit muuttaa lakia niin, että rajaa voitaisiin pitää auki, mutta maahan
muuttoa tai turvapaikanhakua voidaan rajoittaa tehokkaammin. Juuri niin, ja aivan kuten kollega Haavisto tässä totesi, niin eivät nämä ihmiset kärsi mitään hätää Venäjällä. He eivät ole pakolaisia kansainvälisten sopimusten tarkoittamassa merkityksessä. He käyttävät turvapaikan hakua keinona päästä maahan. Tässä on selkeä järjestelmän hyväksikäyttötilanne, ja silloin pitää pystyä myös reagoimaan tilanteen edellyttämällä tavalla, eli käännyttää nämä ihmiset rajalta tai tehdä se ratkaisu pikamenettelyssä rajalla ja käännyttää heidät sen jälkeen takaisin. Ja nämä ovat juuri ne, joilla pyritään tekemään nyt ne muutokset, ja nimenomaan pikakäännyttäminen ja rajalta käännyttäminen. No, on tärkeää, että meillä on ne välineet käytössämme. Veli Olli todisti vahvasti tuossa aikaisemmin, eli meidän pitää saada lainsäädäntö kuntoon. Jussin kanssa olen kanssa samaa mieltä siitä, että meillä pitää olla myös räätälöityjä ratkaisuja ja sen vastuun, kun osallistuu Venäjän hybridioperaatioon, tulee rajan ylitse, niin siinä pitäisi olla myös juridisia seuraamuksia, vastuita tämän kaltaisella henkilöllä. He tietävät kyllä, mihinkä he lähtevät mukaan. Minkälaisia seuraamuksia? No, rajan laiton ylittäminen osana valtiollista vihamielistä toimenpidettä, niin olisi hyvä varmaan tehdä rangaistavaksi. En usko, että kun presidentti Niinistö tätä vastuuta korosti, niin hän täysin siinä väärässä oli, myös heidän osaltaan. Mutta tuossa pitää mielessä myös se, että rajahan on auki esimerkiksi tavaraliikenteelle. Ja siellä myös sanktioita kierretään. Suomen kauppa Keski-Aasiaan on noussut 200% tiettyjen maiden kanssa. EU-kauppa siihen suuntaan on 800% noussut. Eli myös tämä osa siitä rajasta meidän pitäisi räätälöidyillä ratkaisuilla saada paremmin sinetöidyksi niin, että aseita ja ammuksia, kaksoiskäyttötuotteita ei päädy suoraan Venäjälle osana tämmöistä vippaskonstia. Li Andersson. Joo, mä olin mukana neuvottelemassa ja säätämässä tätä nykyisin voimassa olevaa rajavartiolakia, enkä kannata sen muuttamista. Siinä laissa haettiin nimenomaan tasapainoa, koska nimenomaisesti ei ole niin, että maat voisivat valita kansainvälisen oikeuden noudattamisen ja kansallisen turvallisuuden turvaamisen välillä, vaan myös silloin, kun tehdään toimenpiteitä kansallisen turvallisuuden eteen, niin kuin tässä tilanteessa pitää tehdä, niin pitää samanaikaisesti myöskin noudattaa niitä meidän keskeisimpiä KV-velvoitteita. Ja tässä laissa, niin kuin se nyt on säädetty ja siinä pykälässä on haettu sitä tasapainoa, siksi siinä on myöskin aika tiukat välttämättömyysvaateet, joita sitten oikeuskansleri, meidän laillisuusvalvojat sitten omalta osaltaan arvioi. On myöskin syytä todeta, että EUn uusi maahanmuuttopakti ei sisällä sellaisia toimenpiteitä, mitä Suomi tällä hetkellä noudattaa omalla itärajallaan. Ei sisällä mahdollisuutta koko rajojen sulkemiseen tai turvapaikkahaun keskeyttämiseen, vaan siinä EU-maahanmuuttopaktissa tähän ilmiöön pyritään reagoimaan sillä, että kun turvapaikanhakija on päässyt rajan yli, niin olisi sitten näitä keskuksia rajan lähettyvissä, jossa pyrittäisiin siihen, että mahdollisimman nopeasti seulotaan pois ilmeisen perusteettomat hakemukset, hakijoita, jotka tulee maista, joista yleensä ei saada turvapaikkaa, ja sitten ne, joilla voi olla peruste turvapaikalle, ja ne sitten ohjataan eteenpäin. Puhutaan EU-maahanmuuttopaketista vielä hetken kuluttua erikseen, mutta vielä vastaus Olli Rehniltä ja Harri Harkimolta siihen, että pitäisikö meidän rajavartiolakia muuttaa. Olli Rehn. No oikeastaan totesin, että mielestäni siihen on perusteet, ja minusta iso kuva on nyt se, että lyhyellä tähtäyksellä on toimittu nopeasti ja jämäkästi. Se on hyvä, mutta tämä lainsäädännöllinen raami on heikommassa kunnossa, eli meidän pitää ikään kuin ennaltaehkäisevästi katsoa myöskin pidemmälle, ja siihen liittyy sitten 3 asiaa. Yksi on se, minkä Jussi mainitsi, eli tämä pikakäsittelyn mahdollistaminen rajalla. Se ilmeisesti vaatii lakimuutoksen. Toinen on se, että kyllä meidän pitäisi pystyä tulkitsemaan Venäjä turvalliseksi maaksi henkilöille, joilla on opiskelu- tai oleskeluviisumi Venäjällä. Eivät he ole turvapaikan tarpeessa Suomessa. Ja 3 on sitten se, että kansainvälisiä sopimuksia tai niiden tulkintaa pitäisi uudistaa sillä tavalla, että siinä tunnistettaisiin tämä välineellistetty maahanmuutto. Tämä oli se lääke siihen, mitä muun muassa Li totesi äsken, ja tämä on mielestäni aivan välttämätöntä tehdä. Harri Harkimo. Joo, mä olin ainoa silloin yhdessä
tentissä, missä puhuin, että rajat pitää pitää kiinni ja ei tätä jojoliikettä tarvita, että Olli on oppinut sen. Mutta siis se, mikä on tilanne tällä hetkellä, niin mehän voidaan sulkea raja 5 minuutin kuluttua sen jälkeen, kun se on avattu. Mä puhuin oikeuskansleri Pöystin kanssa ja siihen ei tarvita mitään aikajanaa. Ja jos me halutaan avata se raja, niin siis Suomen rajavartioston johto neuvottelee venäläisten johdon kanssa näistä asioista aina välillä. Ja miksi sieltä ei voi saada semmoista vakuutusta, että tämä ei jatku? Jos semmoista vakuutusta ei saada sieltä, niin sitten pidetään ne rajat kiinni. Jutta Orpelainen vielä tähän lyhyesti sitten eteenpäin. Minusta on ollut hyvä, että Suomi on sulkenut rajat hyvin laajalla poliittisella tuella ja osoitettu Venäjälle, että me emme hyväksy tämän kaltaista hybriditoimintaa ja Suomen yhteiskuntaa ei voi horjuttaa. Mutta en kannata sitä, että me muutettaisiin lainsäädäntöä niin, että me voisin pysyvästi sulkea rajan. Et kannatan sitä, että meillä on ikään kuin tämmöisiä välietappeja, jolloin me voimme katsoa, että mikä toiminta on rajalla ja sen pohjalta sitten mahdollisesti jatkaa rajan sulkua. Ja mä haluan nostaa yhden semmoisen uuden näkökulman tähän keskusteluun, jota aikaisemmin ei ole ollut. Eli itse asiassa toimiiko tämä rajan sulkeminen loppujen lopuksi myöskin Venäjän intressien mukaisesti, koska Venäjähän ei halua tällä hetkellä päästää maasta ulos varusmiesikäisiä nuoria miehiä. Ja näin ollen nyt kun me suljemme rajan, niin itse asiassa tämä voi myöskin toimia Venäjän pussi. Eli Venäjä itse haluaa tätä, että rajat ovat kiinni ja näin ollen nuoria miehiä Venäjältä ei lähde Suomen kautta sitten muualle maailmalle. Eli senkin takia mielestäni se, että me pysyvästi suljettaisiin raja, niin ei ole hyvä ratkaisu. Puhutaan sitten muutama sana EUn maahanmuuttopaketista. Tosiaan pitkän väännön jälkeen se hyväksyttiin toissapäivänä. Se sisältää muun muassa taakanjakomekanismin, joka tarkoittaa siis sitä, että eteläisten jäsenmaiden, jotka ottavat suurimman taakan siis näistä maahanmuuttajista tai siirtolaisista, heitä on tuettava joko niin, että otetaan osamme näistä turvapaikanhakijoista tai siirtolaisista, tai heitä on tuettava taloudellisesti, siis näitä eteläisiä jäsenmaita. Tarkoitus on myös nopeuttaa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden käännyttämistä. Onko tämä paketti teidän mielestänne tarpeeksi, liian vähän vai liikaa hillitäkseen siirtolaisuutta? Jussi Halla-aho. No, minulla oli kyseenalainen ilo ja kunnia työskennellä Euroopan unionin maahanmuuttolainsäädännön ensimmäisen uudistamisyrityksen parissa vuoden 2015 siirtolaiskriisin jäljiltä. Se suurin ongelma kaikenlaisissa taakanjakomekanismeissa, jossa siirretään ihmisiä jäsenmaasta toiseen, on se, että tulijat itse ovat äärimmäisen nirsoja sen suhteen, mihin maahan he haluavat. Ja vaikka heidät sijoitettaisiin johonkin maahan, niin he poistuvat sieltä omatoimisesti heti kun voivat niihin maihin, jotka ovat heidän todellisia kohteitaan, joita ovat esimerkiksi Saksa, Ruotsi, joidenkin kansallisuuksien osalta myös Suomi. Tämä on se, minkä takia mikään taakanjakomekanismi ei tule onnistumaan Euroopan unionissa niin kauan kuin meillä on Schengen-alue, joka mahdollistaa ilman oleskeluoikeutta olevien ihmisten siirtymisen mielensä mukaan sinne, minne he haluavat. Eli paketti ei ole riittävä. Ja se ei ole riittävää. Se, mikä siinä on hyvää, on, että pyritään tehostamaan onnetonta palautusmekanismia. Nythän tilanne on ollut iät ja ajat Euroopassa se, että jos tänne onnistuu pääsemään jossakin soutuveneessä Välimeren yli tai Turkin kautta Kreikkaan, niin vaikka ihminen ei olisi oikeutettu kansainväliseen suojeluun, niin häntä käytännössä ei pystytä koskaan poistamaan. Ainoastaan 40% sitä luokkaa pystytään kielteisen oleskelulupapäätöksen saaneista poistamaan alueelta. Pekka Haavisto. Ensinnäkin minusta, kun puhutaan yleensä pakolaista ja siirtolaista, niin ei kannata olla kateellinen pakolaisille. Ei kannata olla kateellinen ihmisille, jotka jättää kotinsa joko köyhyyden vuoksi, ihmisoikeusloukkauksien vuoksi, ympäristömuutosten vuoksi ja näin poispäin. Ja näitä ihmisiä on myös tässä joukossa, joka tuolta Välimeren yli tulee. Minusta on tärkeää, että EU on päässyt tässä taakanjaossa, vastuujaossa mekanismi, jossa ne EU-maat, jotka eivät halunneet ottaa tätä taakkaa jaettavakseen, nyt sitten maksavat niille muille maille, jotka tätä taakkaa jakavat. Mutta tästä pakolaiskriisistä ja pakolaisongelmasta ei voi puhua ilman näitä alkusyitä, ilmastokysymystä, köyhyyttä tai ajatellaan vaikka Afganistania naisten aivan kamalaa asemaa. Meidän pitäisi tehdä enemmän joidenkin pakolaisryhmien eteen tasapainottaaksemme tätä tilannetta. Ongelmaa ratkotaan väärässä päässä. Ongelmaa ratkotaan vain
täällä päässä, mutta vähemmän siellä alkupäässä. Tiedän, että Jutta saattaa tähän kommentoida, mutta näen Euroopan unionin toimet vielä liian tehottomana siellä alkupäässä, koska siellä pitäisi luoda sitä työtä, elinmahdollisuuksia, turvallinen ympäristö, torjua ilmastonmuutosta. Ne olisivat niitä pakolaisuuden alkusyihin puuttumista. Alexander Stubb. Mä pidän tätä ratkaisua askeleena oikeaan suuntaan. Siis perusajatus on siinä mielessä aika selkeä, eli yritetään löytää sellainen mekanismi, joka ainakin osittain olisi tasa-arvoinen muille. Mehän voidaan kääntää tämä toisinpäin ja miettiä, että jos me olisimme Italia ja katsoisimme niitä kymmenien tuhansien ihmisten pakolaistulvaa, joka joko onnistuu tai sitten ei onnistu tulemaan, miten me reagoisimme tähän tilanteeseen. Nyt ollaan otettu askel oikeaan suuntaan, onko se riittävä, en tiedä. Olen Pekan kanssa täysin samaa mieltä siitä, että kysehän on juurisyistä. Ihminen, joka asuu toisessa maassa, lukumäärä ei ole viimeisten vuosikymmenten aikana niin radikaalisti noussut. Se on siinä 3% luokkaa. Ei ihminen yleensä lähde kotimaastaan tosta vaan, koska tuntuu siltä, että pitää jonnekin lähteä, vaan se lähtee pakonomaisesti. Ja silloin meidän pitää puuttua siihen juurisyihin. Viimeisenä huomiona Afrikan mantereen väestö kasvaa tämän vuosisadan aikana 100 miljardista 4 miljardiin. Jos ilmastonmuutosta ei saada hallintaan, niin silloin se, minkä Jussi koki ja jota lähti tekemään lainsäädännön puolesta 2015, niin tulee olemaan lastenleikki. Pitäisikö se raha, joka nyt mahdollisesti annettaisiin pohjoisista jäsenmaista eteläisille jäsenmaille tämän taakanjakomekanismin nimissä, pitäisikö se itse asiassa ohjata sinne ongelman tai haasteen juurille? Sari Essayah. No, varmastikin se olisi järkevämpää kuin lähteä tekemään tämmöisiä automaattisia taakanjakomekanismeja, mutta nyt on kyllä sekä Pekalle että Aleksille niin kuin huomautettava siitä, että ei tietenkään ole väärin lähteä hakemaan parempaa elintasoa, mutta ei turvapaikkamekanismia ole siihen luotu. Ja tässä tullaan siihen isoon ongelmaan, että meillä tällä hetkellä turvapaikkamekanismin kautta tullaan hakemaan parempaa elintasoa, tullaan hakemaan työpaikkaa. Sitä ei pidä siihen käyttää, vaan sitä pitää käyttää niiden ihmisten hyväksi, jotka oikeasti pakenevat sotaa ja vainoa. Ja sen takia mun mielestä tuntuu, että me tällä hetkellä niin kuin tavallaan puhutaan yleisestä maahanmuutosta, kun meidän pitäisi puhua nyt tästä turvapaikanhakijoiden ongelmasta ja siitä, että esimerkiksi sitä käytetään hybridihyökkäyksessä ja välineellistetään sitä. Mutta on tärkeää huomata, että tässä maahanmuuttopaktissa on kuitenkin hyviä puolia. Siinä on tämä palauttaminen, niin kuin Jussi sanoo, ja toinen hyvä puoli on se, että nyt tunnistetaan, että meillä on olemassa turvallisia maita. Meillä on olemassa sellaisia maita, että joista esimerkiksi yli 80% turvapaikkahakemuksista niitä ei hyväksytä, jolloin näihin tiettyihin maihin voidaan nopeasti tehdä tämä käännyttäminen takaisin. Ja tähän tulee kaksi kaistaa, eli katsotaan ne ihmiset, jotka todellakin hakevat perusteetta turvapaikkaa, ja sitten voidaan ottaa prosessiin ne, joilla on sitä turvapaikan hakumahdollisuutta. Ja rajamenettely. Kyllä, ja nämä ihmiset tuodaan siihen lähelle rajaa, esimerkiksi satamiin, lentokentille, vastaaviin paikkoihin, ja katsotaan myöskin, että nämä henkilöt eivät ole vielä silloin tulleet niin kuin hakemaan turvapaikkaa siitä maasta, johon he saapuvat, vaan pystytään tämä nopea rajamenettely sitten Kiitos. Li Andersson, EUn maahanmuuttopaketti, liikaa, liian vähän vai sopivasti? No mun mielestä siinä paketissa on ongelmia. Tämän solidaarisen vastuunjaon näkökulmasta pidän itse ongelmallisena sitä, että annetaan mahdollisuus itse asiassa maille maksaa itsensä ulos sieltä. Koska yksi ongelma EU:ssa on ollut se, että EU ei ole ottanut yhteistä, siis kollektiivista vastuuta maahanmuutosta. Siinä ei ole ollut sellaista vastuunkantoa tähän asti. Ja nyt me puhutaan tässäkin keskustelussa ikään kuin siitä oletuksesta, että tämä koskee eteläisiä maita Euroopassa. Se voi myös koskea Suomea. Me nähdään itse asiassa meidän itärajallamme tällä hetkellä, että me olemme myöskin reunavaltio EU:ssa. Ja on hyvinkin mahdollista, että joskus voi tulla, mutta joskus tulevaisuudessa, Sari, voi tulla sellainen tilanne, että myöskin Suomi kuuluu niihin maihin, jotka voisivat hyötyä tällaisesta solidaarisesta vastuunjakomekanismista, nimenomaan sitovasta sellaisesta. Sen lisäksi monet ihmisoikeusjärjestöt on nyt nostanut huolia liittyen muun muassa lasten oikeuksiin tässä, eli myöskin lapset voidaan sulkea näihin turvapaikkakeskuksiin. Ja sitten on myöskin huolia siitä, että miten samanaikaisesti, kun minun mielestäni on hyvä, että pyritään nopeeseen prosessiin näiden ilmeisen perusteettomien hakemusten osalta, niin pitää muistaa, että monilla ihmisillä voi myöskin olla yksilölliset syyt turvapaikan saamiselle, johon liittyy sun poliittinen vakaumus, saattaa liittyä sun sukupuoli- ja seksuaali-identiteetti esimerkiksi, ja tällaisia seikkoja pitäisi myöskin ehtiä sitten sen turvapaikkaprosessin aikana arvioimaan. Kiitos. Jutta Urpilainen, komissaarina tunnet erityisen hyvin niitä maita, mistä nämä siirtolaiset lähtevät. Miltä tämä EU:n maahanmuuttopaketti näyttää?
Tämähän on historiallinen ratkaisu. 7 vuoden jälkeen ollaan pystytty löytämään yksimielisyys sekä Euroopan parlamentin että 27 jäsenmaan kanssa. Ja siinä kyllä kollegani Ylva Johansson on tehnyt hartiavoimin töitä. Se ei tietenkään ole täydellinen, se on kompromissi. Siinä on otettu huomioon sekä maahanmuuton ulkoinen että sitten myöskin sisäinen näkökulma. Ja tässä on kollegat hyvin jo selittänyt sen paketin yksityiskohtia, mutta mä oikeastaan halusin tarttua tähän juurisyyskysymykseen, koska se oli myös ehkä se toimittajan kysymys, että pitäisikö tämä taakanjako raha itse asiassa ohjata juurisyihin. Ei pitäisi minun mielestäni, mutta sen ohella, että me teemme taakanjakoa EUn sisällä, niin meidän pitää puuttua juurisyihin. Ja Alex, mun on pakko sanoa sulle, kun sä nostit esille sitä, että meidän pitää parantaa elinolosuhteita Afrikassa, on täysin samaa mieltä siitä. Siellä on 1300 miljoonaa ihmistä, eli 1,3 miljardia ihmistä, joista yli 65% alle 25-vuotiaita nuoria. Eli 3 kertaa enemmän ihmisiä kuin EU-jäsenmaissa. Mutta mun on vaikea nähdä, miksi tässä tilanteessa Suomen hallitus leikkaa kehitysyhteistyön määrärahoja, koska niillähän me juuri yritämme parantaa näiden maiden elinolosuhteita. Eli haluaisin kyllä, että me kantaisimme myöskin meidän globaalia vastuuta globaalista etelästä, Afrikasta, mutta myöskin latinalaisesta Amerikasta ja Aasiasta, mutta Afrikasta erityisesti, jossa tietenkin elintaso on alhainen ja paljon nuoria. Mitä vastaa tähän Jussi Halla-aho? On houkutteleva ja helppo ja vähän populistinenkin ajatus se, että puututaan niihin juurisyihin sen sijaan, että pyritään torjumaan haitallista maahanmuuttoa Euroopassa. Ikävä kyllä ne juurisyyt ovat mittaluokaltaan sellaisia, että me emme pysty niitä ratkaisemaan. Afrikassa suurin liikkeelle paneva tekijä on väestön kasvu, joka tietysti ylläpitää köyhyyttä ja afrikkalaisten yhteiskuntien jo ennestään olemassa olevia ongelmia. Ja jos Afrikan väkiluku kasvaa 20 miljoonalla joka vuosi ja 1 miljoona siirtolaista riittää saamaan Euroopan poliittisesti sekaisin, niin kaikki näkevät, että ihmisten vastaanottaminen ei ole ratkaisu tähän ongelmaan, eikä sitä auta lainkaan sekään, että luodaan uusia laillisia reittejä tai laillisia tapoja esimerkiksi työn perässä tuleville siirtolaisille, koska Euroopassa ei valitettavasti ole sellaisia sisäänheittoaloja, jotka pystyisivät massiivisessa määrin työllistämään ihmisiä, joilla ei ole täällä tarvittavia valmiuksia. Jussi Halla-aho, eikö perussuomalaisten ajatus kehitysyhteistyövaroissa kuitenkin ole se, että niitä voidaan leikata, mutta autetaan ihmisiä siellä heidän kotimaassaan? Nämä eivät ole mitenkään ristiriidassa. Sekä leikataan sen takia, että kehitysyhteistyö ja kehitysapu ei ole valtion ydintoiminto, toisin kuin vaikkapa turvallisuus, josta puhuimme täällä aiemmin. Jos jostain on leikattava, niin pitää leikata vähemmän tärkeistä menoista. Mutta tämä ei estä sitä, että käytetään myös tehokkaammin ja kustannustehokkaammin se raha, joka käytetään kehitysyhteistyöhön. Ja ennen kaikkea me kannatamme sitä, että se valtava raha, jonka me käytämme vaikkapa puhtaasti sosiaaliturvamenoissa tänne tulleiden ihmisten elättämiseen, käytettäisiin siellä, missä suurin osa maailman pakolaisista joka tapauksessa on, eli pakolaisleireillä konfliktialueiden läheisyydessä. Kiitos. Palautetaan ydinkysymykseen. Kysymys oli uudesta EUn maahanmuuttopaketista. Harri Harkimo, onko se tarpeeksi liikaa vai liian vähän? No se on tietysti kun 27 maata sopii ja kun tietää, että siellä on aika paljon semmoisia maita, jotka ei koskaan ottanut edes maahanmuuttajia sinne, eikä ne halua minkään näköistä muuta systeemiä kuin että ne voi taakanjaolla. Ne voi maksaa siitä, ettei ne ota niitä ihmisiä, mutta sehän tuntuu niin kuin vähän hullunkuriselta, että me maksetaan nyt 100 miljoonaa vaikka Italialle ja sitten ne ihmiset tulee tänne kuitenkin. Eihän me pystytä niitä estämään mitenkään. Mutta se mikä tämä juurisyy on ja siitä puhuminen, niin kyllä nyt ilmastonmuutos on varmaan se suurin syy siihen, että jos siitä ei pidetä huolta, niin sieltä tulee semmoiset olosuhteet, että ne ihmiset ei pysty elämään sinne ja sitten ne alkaa vasta liikkua. Että ei se rahakaan vaan siinä auta. Olli Rehn, sitten siirrymme eteenpäin. Tämä alkoi kuulostaa jo EU-ministerivaliokunnan kokoukselta pikkuhiljaa, mutta kyllähän en tiedä, onko tuo kehu vai moite. Saat tulkita ihan vapaasti. Olli, presidentti menee nyt EU-pöytiin tässä. Juuri näin. Olit sanomassa sen, että on se hyvä, että presidenttikin on kartalla Euroopan unionin asioista, kun totta kai nämä linkittyvät tasavallan presidentin tehtävänkuvaan. Ja olen samaa mieltä niiden kanssa, jotka korostavat juurisyihin puuttumisen merkitystä. Varsinkin ympäristö- ja ilmastokriisi on iso globaali ongelma, se on ihmiskunnan kohtalon kysymys ja Suomi on ollut viime vuodet alisuurittaja
kansainvälisessä ilmastopolitiikassa ja mielestäni tasavallan presidentin tulee aktiivista roolia noudattaen pyrkiä tekemään Suomesta nykyistä aktiivisempi toimija kansainvälisessä ilmastodiplomatiassa, jotta me saadaan Kiina, Intia, Indonesia, Brasilia ja muut kehittyvät taloudet mukaan näihin ilmastotalkoisiin. Venäjästä ei oikein koskaan voi keskustella liikaa ja puhutaan hieman yleisesti Suomen suhteesta Venäjään. Venäjällähän järjestetään presidentinvaalit myös ensi vuonna maaliskuussa ja presidentti Vladimir Putin on jo ilmoittanut, että hän on ehdolla. Ja me pyysimme yleisöltä ennakkoon kysymyksiä tähän tenttiin ja monet niistä kysymyksistä on jo leivottu näihin aiempiin kysymyksiin sisään. Kiitos niistä, mutta nyt erikseen vielä yleisöltä. Uskotteko te, että Venäjä yrittää vaikuttaa Suomen presidentin vaaleihin? Kuka uskoo, että tämmöinen riski on tässä vielä olemassa? Mika Aaltola. Totta kai olen tuosta kirjoittanut tieteellisen kirjan Venäjän vaalihäirinnästä ja demokratian epävakauttamisesta. Venäjä on pääsääntöisesti aina vaikuttanut Suomen vaaleihin ja pyrkinyt saamaan suotuisaa tulosta aikaan. Se, miten se tapahtuu, niin se voisi verrata vähän semmoiseen, että on olemassa tämmöinen superglobaali viestintätoimisto, joka Venäjällä on TikTokeissa ja tuolla X:ssä ja erilaisissa sosiaalisessa mediassa. Se pystyy tekemään asioita niin halutessaan ja vaikuttamaan asioihin. Mutta tällä hetkellä en usko, että näissä vaaleissa Venäjällä on erityisesti mitään saavutettavaa. Ei vaikka Aleksi valittaisi presidentiksi, niin en usko, että Venäjä saisi mitään myötämielisempää suhdetta vain sen takia, että hänellä on Lavrovin puhelinnumero kännykässä. Eli en usko, että Venäjällä on mitään saavutettavaa, koska Suomi on niin immuuni tällä hetkellä Venäjän vaikuttamiselle. Mutta he tökkivät meitä silloin, kun meidän katse kiinnittyy kiihkeästi vaan siihen vaalipäivään. Me emme huomaa, mitä siinä ympärillä tapahtuu. He osaavat sen taidon. Se Tehtaankatu ei ole enää katu Helsingissä, vaan se on tuolla sosiaalisessa mediassa ja he osaavat vaikuttaa. Harri Harkimo. Niin, siitä puhutaan varmaan siinä viimeisessä vaalitentissäkin, että kun on pari päivää vaali, että vaikuttaako Venäjä. Nyt on vaalit menossa mun mielestä. Me ollaan just menossa vaaleja kohti. Mä en ole nähnyt missään mitään merkkejä siitä toistaiseksi, että Venäjä vaikuttaisi. Totta kai me voidaan siitäkin uhkailla, että ne varmaan tulee vaikuttaa, mutta tekeekö ne sen oikeasti ja millä tavalla he tekisivät sen? Mä epäilen tätä asiaa vähän, mutta katsotaan seuraavassa vaalitentissä, kun nähdään täällä. Pekka Haavisto. No, ensin ajattelen niin, että Venäjällä on hyvin vaikea vaikuttaa näihin vaaleihin sen vuoksi, että meillä on niin yhtenäinen NATO-päätös tässä takana. 188 ääntä eduskunnassa NATOn puolesta. Sieltä on hyvin vaikea löytää näitä soraääniä, joita tässä NATO-asiassa voisi käyttää hyväkseen. Toinen sellainen riski, jota on kuvattu, on tietysti venäjän kieliset tai kaksoiskansalaiset Suomessa, mutta hekin on itse asiassa hyvin Putin vastaisia, jos katsoo sitä sen joukon enemmistöä, ja sitä joukkoa on myöskin vaikea mobilisoida millään tavalla negatiivisesti. Mutta sellainen ehkä ajatus, mikä itselläni on ollut, jossain on kysytty, että mitkä on niitä asioita, mistä näissä vaaleissa ei voi puhua, Ukrainan rauha, koska se on Ukrainan päätettävissä. Venäjä presidentti Putinin jälkeen, voimme siitä spekuloida, mutta se on venäläisten päätettävissä. Me voimme vaan päättää omasta suhtautumistamme. Ja sitten tulevat Yhdysvaltain vaalit myöskin, epävarmuus niiden ympärillä. Sari Essayah. Joo, kyllä mä uskon, että erilaista hybridivaikuttamista ylipäätänsä Suomeen kohdistuu varmastikin myöskin tulevan kuukauden aikana. Ja siinä mielessä tietysti hyvä, että me suomalaiset tiedämme tämän ja olemme siihen varautuneita. Ja kaikilla tällä, niin tuolla rajan pinnassa tapahtuvalla kuin kaasuputki halkeamisella tai tietoliikennekaapelin katkeamisella. Kaikilla tällähän pyritään niin kuin suomalaisten mielialoihin vaikuttamaan siihen, että meistä tulisi pelokkaita ja että me emme luottaisi meidän viranomaisiin ja alkaisimme syyttelemään toisiamme täällä ja poliitikot olisivat toisensa kurkussa. Mutta oli hienoa huomata, että esimerkiksi eduskunnassa kyselytunnilla, kun me keskustelimme tästä rajan sulkemisesta, niin miten herttaisen yksimielisiä oppositio ja hallitus kehuvat toinen toisia, että olemme tehneet oikeita, hyviä toimenpiteitä. Selkeä viesti Venäjälle. Meitä ei ole voitu horjuttaa aiemmin, ei nyt eikä tulevaisuudessa. Li Andersson lyhyesti tähän. Joo, mä vierastan sellaista spekulaatiota tästä, koska mä pidän erittäin tärkeänä demokraattisissa valtioissa, että kansalaiset voivat luottaa vaalitulokseen, sen oikeellisuuteen, sen legitimiteettiin. Ilman sitä meillä ei ole mitään mun nähdäkseni.
Eli itse en ole kuullut, en ole havainnut mitään tämän tyyppistä, jos ei ole mitään ikään kuin todisteita, niin en pidä spekuloimista viisaana, mutta että se itsestään selvin tapa, millä on pyritty vaikuttamaan, on totta kai tämä rajatilanne. Et siinä me tiedetään, että Venäjän viranomaiset ovat myötä vaikuttaneet tähän siirtolaisuuteen ja tavallaan sen kautta sitten nostanut tämän kaltaisia aiheita niin kuin meidän kansalliseen keskusteluun ja tämä maahanmuuttoaihe laajemmin kansalliseen keskusteluun. Ja siinä on toki erittäin tärkeää se, että miten me täällä sitten yhdessä reagoidaan, kun meitä testataan. Suomi on muiden länsimaiden kanssa katkaissut neuvotteluvälit Venäjän kanssa sen hyökkäyssodan vuoksi Ukrainaan. Ja meidän yleisöä kuitenkin kiinnostaa se, että miksi Suomi ei Venäjä tuntijana pyrkisi jonkunnäköiseen vuoropuheluun Kremlin kanssa. Jussi Halla-aho. No minä kyseenalaistaisin sen omahyväisen väittämän, että Suomessa olisi jotain erityislaatuista Venäjän tuntemusta. Me olemme kyllä Venäjän rajanaapuri, mutta ne ovat aika pienet piirit, jossa harrastetaan esimerkiksi Venäjän akateemista tutkimusta. Venäjän kielen osaaminen on äärimmäisen vähäistä Suomessa. Mahdollisuudet seurata Venäjällä käytävää keskustelua ovat Suomessa varsin rajoittuneet, näin voisi sanoa. Olen itse tähän kysymykseen vastannut, että kyllä meidän kannattaa tietysti puhelimeen vastata, jos sinne soitetaan, mutta ei pelkästään puhumisen vuoksi kannata venäläisten kanssa harjoittaa dialogia, koska se tulkitaan Venäjällä hyvin mielellään merkiksi siitä, että suhteet ovat vaivihkaa saranapuolelta normalisoitumassa. Eli proaktiivinen Venäjän suuntaan ei pidä olla. Ei, se lähettää vääriä viestejä vähän kaikkiin suuntiin. Mielestäni siihen ei ole mitään syytä. Jos Suomen palveluksia tarvitaan ja jos Suomi voi omalla aktiivisuudellaan edistää jotakin hyvää asiaa, kuten vaikkapa Venäjän vetäytymistä Ukrainasta, niin kaikin mokomin ei meidän kannata siinä mielessä kieltäytyä kommunikoinnista, mutta ei meidän pidä käyttäytyä Venäjän kanssa niin kuin se olisi normaali valtio. Jutta Urpilainen. Ajattelen niin, että Suomen pitää olla aina valmis tarjoamaan rauhanvälityspalveluita. Että se on osa tavallaan niin kuin suomalaista DNAta ja tietenkin myöskin presidentti Martti Ahtisaaren vahva perintö. Mutta tässä tilanteessa, kun meillä on Ukrainan sota käynnissä, niin meillähän ei ole Suomena Venäjä-politiikkaa eikä EUlla ole Venäjä-politiikkaa. Meillä on Ukraina-politiikka. Eli me lähdemme siitä, että tuemme Ukrainaa niin kauan kuin tarve vaatii ja sitten riippuen hyvin paljon myöskin Ukrainan sodan päättymisestä mahdollisesti lähdemme rakentamaan Venäjä-politiikkaa yhdessä EU- ja NATO-maiden kanssa. Totta kai meillä on yhteinen Venäjän raja Venäjän kanssa ja sen takia viranomaisyhteistyön pitää toimia, mutta ajattelen niin, että se olisi ehkä väärä viesti tässä tilanteessa, jos Suomi tyrkyttäisi itseänsä jollain lailla olemaan välittäjä lännen ja Venäjän välillä. Että ollaan tarjolla, mutta sitten pitää olla myöskin kysyntää, jotta sitä palvelusta voidaan käyttää. Alexander Stubb, pitääkö Suomen pitää tämä linja, että Venäjän kanssa ei tällä hetkellä keskustella, neuvotella, pidetä laajempia diplomaattisuhteita yllä? Ilman muuta pitää. Mun mielestä Jutta on ihan oikeassa tässä analyysissään. Siis viranomaistoiminta kyllä päivittäisessä käytännönläheisesti, tietysti diplomaattitoiminta myös sitten tuolla Moskovan suunnassa on tärkeää, mutta minkäännäköistä välitystehtävää me ei tehdä ilman, että meitä erityisesti pyydettäisiin, eli läntiset liittolaiset sen tekisivät. Ja siinä mä en usko, että ikään kuin Venäjä sen hyväksyisi, eli hakesit varmaan rauhanvälitysneuvotteluihin jonkinnäköistä kolmatta osapuolta, jonkinnäköistä keskivaltiosta. Nostaisin vielä esille sen vaalivaikuttamisen. Mä luulisin näin, että Venäjä näkee Suomen vähän tällaisena menetettynä tapauksena, että tässä on nyt 9 presidenttivaaliehdokasta, jolla on enemmän tai vähemmän sama linja esimerkiksi NATO-suhteeseen tai Venäjä, mutta on kuitenkin yksi vaali, johon Venäjä pyrkii kovastikin vaikuttamaan, se on Yhdysvaltain vaalit. He tekivät sen 2016 aika onnistuneestikin ja tulevat nyt tekemään kaikkeensa sen eteen, että Biden häviää vaalit Yhdysvalloissa. Voidaan sanoa, että heidän vaikuttaminen vaikkapa Lähi-idässä tällä hetkellä on yksi osa sitä ja myös ikään kuin se sotanarratiivi, jota he tällä hetkellä syöttävät, sen tavoitteena on vähentää Yhdysvaltain tukea Ukrainaan ja tuoda Trump valtaan. Eli aivan varmasti siellä vaikutetaan, mutta Suomen vaaleihin ei. Olli Rehn. Tähän vaalivaikuttamiseen liittyen, niin suomalaiset ovat mielestäni suhtautuneet siihen aivan oikein, siis kylmän viileästi ja rauhallisesti sillä ajatuksella, että ei pelätä, kun pelotellaan. On toimittu hyvin viisasti ja tehty myöskin ero Venäjän valtion, joka sotii ja tekee sotarikoksia, ja toisaalta
venäläisten yksittäisten ihmisten kanssa. Ja tämä pidättyväisyys on ollut mielestäni arvostettavaa ja tärkeää, koska ei pidä antaa mitään aineksia valeuutisille myöskään tulevaisuudessa. Mutta se, minkä tämä on vaikuttanut jo tähän mennessä, mikä näkyy myöskin näissä vaalikeskusteluissa, on se, että me puhutaan täällä paljon itärajan tilanteesta, eikä puhuta siitä asiasta, mikä on kaikkein isoin kysymys Euroopan rauhan ja turvallisuuden kannalta, ja se on päättäväinen pitkäjänteinen tuki Ukrainalle, miten se toteutetaan. Se on tärkein kysymys tällä hetkellä, ja siitä tämä itärajan tilanne on nyt vienyt huomiota meiltä. Kiitos Olli Rehn, nimittäin nyt siirrytään puhumaan Ukrainan tukemisesta. Okay, kiitoksia. Niin, Suomi on tukenut Ukrainaa toistaiseksi 1,6 miljardilla eurolla, EU ja Yhdysvallat puolestaan reilulla 200 miljardilla eurolla. Tunnetusti Unkari haluaa nyt pistää tämän EU-tuen jäihin, lopettaa sen kokonaan, ja Yhdysvalloissa puolestaan mittava Ukraina-paketti on myös sielläkin jäissä. Meidän yleisömme haluaa tästäkin kuulla. Ennakkoon lähettivät kysymyksiä. Miten te varmistaisitte tasavallan presidenttinä, että tuki Ukrainalle jatkuu? Mika Aaltola. Totta kai Suomen pitää näyttää esimerkkiä ja näyttäisin itse jämäkkää asennetta suhteessa tähän kysymykseen, joka on Euroopalle mielestäni moraalisesti, turvallisuuspoliittisesti keskeinen. Ukrainassa kuolee päivittäin ihmisiä. Siellä on liikekannallepanoa harkitaan 500 000. Pitäisi lähteä taas rintamalle. Me annamme euroja, he maksavat siitä hengellään pahimmassa tapauksessa. Eli pitäisi näyttää esimerkkejä. Tärkein varmaan olisi nuo jäädytetyt Venäjän rahat. Niitä on noin 300 miljardia lännessä. Niiden suuntaaminen aseelliseen tukeen. Se olisi hyvin järkevää. Eli ponnekkaasti ajaisin sitä asiaa ja näyttäisin myös esimerkkiä, että Suomi, vaikka Venäjä tekee tätä hybridikiusaa meille, niin me emme hylkää Ukrainaa, koska loppujen lopuksi se Ukrainan asia ei pysy Ukrainassa, jos Venäjä pääsee voitolle. Kiitos, Harri Harkimo. Niin, Ukraina on jäänyt nyt, siitä on tullut, se ei pysty tekemään mitään tälle asialle, koska nyt meillä on Orban siellä, joka ei suostu, ja kyllä EU pitää ratkaista. Eli Unkarin pääministeri Viktor Orban. Niin, kyllähän EU pitää ratkaista tämä asia niin, että me saadaan se tuki sieltä, ja kyllä EU on aika kädetön, jos ne ei pysty tämmöistä asiaa ratkaisemaan, että yksi ihminen pitää huolen, yksi valtio pitää huolen siitä, että kaikki muut on lukossa. Ja sitten on kyllä ongelma tämä USA:n tilanne, jossa demokraatit ja republikaanit tappelee. Siellä on tulossa vaalit. Se voi jumittua sinne. Voi olla, että tämä paketti menee läpi, mutta katsotaan sitten, kun tulee tulevaisuudessa lisää paketteja, niin se voi olla iso ongelma siellä. Ja kyllä sillä asialle pitää tehdä paljon. Mitä sille pitää tehdä, Pekka Haavisto? Miten Suomi voi vaikuttaa? No, tasavallan presidenttinä tietysti pitäisi yhteyttä muihin valtionpäämiehiin Euroopan unionin alueella, Euroopassa, Yhdysvaltojen nykyiseen johtoon ja tulevaan johtoon. Minusta ei kannata liikaa spekuloida sillä, mitä se tuleva johto ajattelee, vaan pyrkiä siihen vaikuttamaan. Ja sitten katsoa niitä kaikkia muita Ukrainan liittolaisia. Nyt esimerkiksi Japanin rooli on noussut tässä vahvasti esiin. Nämä ovat NATO-liittolaismaita ja pitäisin presidenttinä yhteyttä myöskin näihin tahoihin, jotta saataisiin tämä Ukrainan rintama pysymään laajana ja yhtenäisenä. Ja samaan aikaan kaikki tuki presidentti Zelenskin rauhansuunnitelmalle, koska pitää olla joku positiivinen perspektiivi, miten tästä päästään ulos. Ja Ukraina on itse tällaisen rauhansuunnitelman tehnyt. Ja siellä on esimerkiksi arabimaita, jotka sitä tukevat, Saudi-Arabia ja muut. Eli nämäkin mukaan tähän. Ja presidentin kannattaa käyttää tätä julkista diplomatiaa, mutta myöskin sitä hiljaista diplomatiaa vakuuttaakseen muut tästä Ukraina-asian tärkeydestä. Ja kun täällä aikaisemmin puhuttiin, miten rauhaa voisi tehdä, niin presidentin täytyy olla tietoinen myös näistä piilossa tapahtuvista rauhanneuvotteluista. Ne eivät ole selfie-kuvien paikkoja, vaan ne ovat niitä rauhanneuvotteluja, joissa vakavasti etsitään ratkaisuja. Ja Turkki esimerkiksi Ukrainan kriisin alussa pyrki tällaisia neuvotteluja käymään. Suomen presidentti täytyy nämä neuvottelut tuntea, jotta sitten löytyisi se hetki, milloin voidaan siihen vaikuttaa. Taas pyydän, lyhennetään puheenvuoroja, kaikki ehtivät vastata kysymyksiin. Olli Rehn. Ukrainan tilanne on vaikeampi kuin yleensä on lännessä tunnustettu, ja sen takia nyt kaikkein isoin kysymys Euroopan turvallisuuden kannalta on se, että päättäväisesti ja pitkäjänteisesti jatketaan Ukrainan tukemista. Minulla on ratkaisu ylittää tämä
Unkarin aiheuttama ongelma sen blokilla, sen veettolla. Eli nyt on tärkeää, että ryhdytään tekemään varasuunnitelmaa Euroopan unionissa. Tekisin sen niin, että käytettäisiin eurokriisin aikana luotua Euroopan vakausmekanismia, jossa on 80 miljardia euroa käytettävissä. Sen sääntöjä voitaisiin muuttaa ja 26 EU-maata voisivat tehdä tästä päätöksen yhdessä ilman Unkariakin. Unkari saa mennä sitten omaa tietään tässä asiassa. Mielestäni Suomen kannattaisi painaa tässä päälle. Ja kun kysyit, että mitä presidenttinä tekisit, niin olen harrastanut tänään äänekästä diplomatiaa, eli antanut haastattelun kansainväliselle medialle tästä ja pyrkinyt kannustamaan eurooppalaisia päättäjiä etenemään tässä isossa kysymyksessä. Kiitos, mennään eteenpäin. Tämän lisäksi vielä Venäjän jäädytetyt varat pitäisi saada käyttöön. Kiitos, Jutta Urpilainen. Niin, presidenttinä olisin yhteydessä Euroopan unionin jäsenmaiden päämiehiin ja kun heidät tietenkin nykytehtävässä tunnen, niin pyrkisin vaikuttamaan siihen, että Euroopassa löydetään ratkaisu jatkaa Ukrainan tukea. Ja mä olen itse asiassa aika luottavainen sen osalta, eli mikäli Orban pitää päänsä ja ikään kuin estää konsensuksen, niin varmasti löydetään ja tiedän, että etsitäänkin paraikaa vaihtoehto B:tä, jolla tukea Ukrainalle voidaan jatkaa. Komissiohan esitti, että se tuki olisi noin 50 miljardia euroa ja sillä annettaisiin ikään kuin pitkän aikavälin näkymä Ukrainalle, mutta sen lisäksi täytyy muistaa, että Ukrainan kanssa päätettiin aloittaa jäsenyysneuvottelut. Tällä viikolla on sovittu 12 pakotepaketista Venäjälle, eli kyllä tässä koko ajan otetaan askelia myös sen suuntaan, että Ukrainaa tuetaan, mutta yksi näkökulma tähän Ukrainan tukemiseen on myös jälleenrakennus. Maailmanpankki arvioi, että se on noin 350 miljardia dollaria, mitä tarvitaan Ukrainan jälleenrakennukseen. Ja siihen tarvitaan liittolaisia mukaan, siihen tarvitaan yksityistä sektoria mukaan, koska pelkästään EU-jäsenmaista tuota rahoitusta ei tietenkään löydy. Kiitos, Alexander Stubb. Joo, siis Euroopan unionin kohdallahan pitää aina muistaa, että se etenee vähän niin kuin 3 vaiheessa, että ensin on kriisi, sitten on kaos ja sitten syntyy epätäydellinen ratkaisu. Ja näin tulee käymään tässäkin tapauksessa. Nyt ensimmäinen askel oli tietysti Ukrainan jäsenyysneuvottelujen aloittaminen. Sen jälkeen se 50 miljardia tullaan varmasti irrottamaan jonkinnäköisellä mekanismilla. Ei koskaan kannata aliarvioida EU-juristien luovuutta löytää ratkaisuja. Eli Orban ongelma tullaan tässä menemään ikään kuin kierrättämään. Yhdysvallat on se isompi ongelma. Yhdysvallat sen takia isompi ongelma, että siellä tällä hetkellä fokus on niin vahvasti vaaleissa 2024, että myös republikaanit ikään kuin ne haluavat tehdä kaiken mahdollisen, että Biden ei onnistu. Ja mun mielestä se on Yhdysvalloillekin turvallisuusriski, mutta uskon, että sieltäkin jonkinnäköinen ratkaisu sitten myös tonne onko onnistuu. Suomella mahdollisuus tehdä mitään Yhdysvaltojen suuntaan? No ei, meillä on totta kai hyvä suurlähettiläs Mikko Hautala, mutta kyllä se tällä hetkellä niin kuin sekä kongressissa että senaatissa, edustajanhuoneessa ylipäätään, niin taistelu on niin kovaa, että siihen on vaikea vaikuttaa. Mutta yksi, minkä haluaisin nostaa esille, josta paljon keskustellaan kansainvälisesti tällä hetkellä, on ne 300 miljardin euron jäädytetyt varat. Ja on sellaisia maita, jotka edelleen kyseenalaistaa niiden käyttämisen viitaten kansainväliseen lakiin, mutta mun mielestä sen voi aika hyvin kiertää. Ja myös sellaisia, jotka kyseenalaistaa sen takia, että silloin siirryttäisiin muihin valuuttavarantoihin, siis euron ja dollareiden ulkopuolella. Mutta minä väittäisin, että niin olisi jo käynyt siinä vaiheessa, kun ne jäädytettiin. Että kyllä näitä rahoja on. Sarjassa. Tasavallan presidenttinä ensinnäkin kannustaisin, että näitä asioita viedään sekä EU-pöydissä että myöskin kansallisesti eteenpäin. EU-pöydissä tämä 30 miljardia, siihen löytyy joko sellainen ratkaisu, mitä tuossa Olli esitti, tai esimerkiksi se, että otetaan sitten Unkarilta pois äänioikeus siksi aikaa, joka on tietysti aika raju ratkaisu, mutta joka tapauksessa EU varmasti tulee tämän Ukraina-paketin viemään eteenpäin. Sen lisäksi on tietenkin rauhanrahasto, ja sitten katson, että tällä viikolla Suomesta lähti muistaakseni 21. oma paketti liikkeelle, eli meidän pitää pitää huolta siitä, että me olemme Ukrainan tukena, meidän pitää pitää huolta siitä, että EU:ssa ollaan Ukrainan tukena ja sitä kautta olla vaikuttamassa presidenttinä siihen. Ja totta kai niin kun täällä kansallisesti käyttää arvojohtajana sitä mahdollisuutta tuoda yhteiskunnalliseen keskusteluun, että miten tärkeää on, että me täällä itse kukin osallistumme Ukrainan tukemiseen. Nyt on joulu tulossa. Toivon, että mahdollisimman moni suomalainen laittaa roposensa sinne Ukraina-keräykseen myöskin ja samalla sitä kautta on auttamassa ukrainalaisia siinä jälleenrakennuksessa. Li Andersson vielä tästä. Joo, mä ajattelin ensinnäkin äärimmäisen tärkeää, että Suomi jatkaa omaa vahvaa tukea, niin kuin tässä todettiin. Se vaikuttaa myöskin siihen, mikä se yleinen ilmapiiri on niin kuin kansainvälisillä areenoilla. Toiseksi uskon myöskin itse, että ne tekniset ratkaisut ovat löydettävissä, koska aina niitä on löydetty kaikenlaisissa kriiseissä EU-tasolla.
Mutta poliittisesti se oleellisin asia on se, että on niin kuin yhteisymmärrys myöskin EU-maiden kesken siitä, että Orbania ei voida antaa onnistua tässä hänen projektissaan kiristyksessään. Et minun mielestäni tässä on kyse koko niin kuin EUn uskottavuudesta ja tulevaisuudesta suhteessa Ukrainaan. Eli näiden asioiden eteen työskentely. Viimeinen pointti. Mä ajattelen, että presidentin yksi tehtävä on myöskin huolehtia siitä, että ihmisten tuki säilyy. Ja silloin on tärkeää myöskin toistaa niitä perusasioita, että Ukraina ja ukrainalaiset eivät ole valinneet tätä tilannetta. Se on maa, johon on hyökätty, he käyvät puolustustaistelua, he joutuu kärsimään siitä sen inhimillisen hinnan ja meidän tehtävä on tukea heitä niin kauan kuin sille tuelle on tarve. Vielä Jussi Halla-aho. Itse uskon, että Yhdysvalloissa löytyy ratkaisu ja että siellä jatketaan Ukrainan tukemista. Siitä asiasta vallitsee presidentin henkilöstä riippumatta niin laaja puoluerajat ylittävä yhteinen näkemys ja siihen on investoitu jo niin paljon, että vaikea nähdä, että siellä nostettaisiin kädet pystyyn ja todettaisiin, että te voititte. Mutta perusongelmahan tässä on se, että Yhdysvallat on Ukrainan ylivoimaisesti suurin tukija aseapua ajatellen. Ei muuta. Anteeksi? Niin talousapua EU on antanut enemmän ja kokonaisapua sanoin. Kyllä, aivan. Se on ylivoimaisesti suurin Ukrainan aseistaja ollut tässä kriisissä, vaikka kyseessä on eurooppalainen sota, joka ennen kaikkea heijastuu meidän omaan turvallisuuteemme. Meidän pitäisi kasvattaa omaa rooliamme, kun puhun siis meistä, tarkoitan koko Eurooppaa, sekä EUta että EUn ulkopuolisia maita. Ja mitä tähän Unkarin ongelmaan tulee, niin siihen nytkin kanssaehdokkaat ovat tehneetkin esityksiä, joihin mielelläni yhdyn, että ei Orbánin selän taakse pidä mennä piiloon, eikä häntä pidä käyttää verukkeena sille, että ei toimita. Kyllähän muut jäsenmaat voivat toimia ja huolehtia siitä, että Ukraina saa tarvitsemansa tuen Unkarista riippumatta. Ehkä henkilökohtaisesti soittaisin Orbánille ja muistuttaisin häntä siitä, että puolustin häntä Euroopan parlamentissa siirtolaiskriisin aikaan, koska arvostin hänen toimintaansa siinä kysymyksessä ja sanoisin hänelle, että hän on menettämässä niitä harvoja ystäviä, joita hänellä on Euroopassa. Mutta siinä mä luulin just, että me ollaan tilanteessa, jossa Orban tietää jo menettäneensä kaikki ystävät, varsinkin sen jälkeen, kun Puolassa vaihtui valta ja sen takia hän joutuu nyt tässä Siellä on Slovakia, Hollanti. Kiitos. Kiitos. Siirrytään eteenpäin, nimittäin Ukrainan lisäksi katseet ovat kääntyneet tällä hetkellä Gazan sotaan, eli puhutaan siitä seuraavaksi. Terroristijärjestö Hamas siis hyökkäsi Israeliin lokakuun alussa ja tämän jälkeen Israel aloitti massiivisen, näin kai sitä voi kutsua, operaation Gazassa. Taisteluissa on kuollut palestiinalaislähteiden mukaan jo 20 000 ihmistä ja Israelia on jopa syytetty siitä, että se käyttää ylimitoitettuja sotatoimia Gazassa. Meidän yleisömme on esittänyt seuraavan kysymyksen. Otetaan kyllä ei -kierros. Aloitetaan Jutta Urpilaisesta. Pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut Gazassa? Suomen pitää tuomita Hamasin terrori-isku Israeliin ja samaan aikaan todeta, että Israelilla on oikeus puolustautua, mutta sodallakin on säännöt. Ja mielestäni myös Israelin pitää niitä sääntöjä noudattaa. Ja valitettavasti, jos katsomme, että Israel on käyttänyt vettä, ruokaa, sähköä sodan välineenä, niin silloin eli ei suoraan tuomita Israelin iskuja. Tuomitaan Gazassa. se, että he eivät ole käyttäneet tai he eivät ole noudattaneet sodan sääntöjä. Alexander Stubb. Tuohon kysymykseen ei voi vastata lyhyesti, eli oikeus puolustaa kyllä, mutta samalla kansainväliset rikkeet tuomittava. Näen kuitenkin tämän tilanteen myös mahdollisuutena, joka tarkoittaa sitä, että ensin saadaan aikaiseksi tulitauko, sen jälkeen rauhanturvaajat, sen jälkeen humanitaarinen apu ja loppupelissä käydään keskustelu kahden valtion mallista. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu on todennut, että tulitaukoa ei tule ennen kuin Hamas on täysin eliminoitu. Pitääkö tämä hyväksyä? No, minun mielestä tulokulma ei välttämättä ole väärä, mutta nyt täytyy muistaa, että Benjamin Netanyahu ei ole se henkilö, joka haluaa kahden valtion mallia ja hänellä on myös sisäiset ongelmat tällä hetkellä, että näkisin jonkun toisen tyyppisen ratkaisun. Olli Rehn, pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut Gazassa? Suomen tulee tuomita kaikki sota ja väkivalta. Israelilla on oikeus puolustautua näiden Hamasin
terrori-iskujen jälkeen. Ja samaan aikaan sen tulee noudattaa sodan sääntöjä. Gazassa on aivan liikaa inhimillistä kärsimystä. Nyt itse asiassa tänään huomenna Yhdistyneiden kansakuntien turvaneuvostossa käydään hyvin tärkeä äänestys siitä ja toivon, että sieltä löytyy yhteinen näkemys sen puolesta, että Yhdistyneet kansakunnat, sen turvaneuvosto vaatii sitä, että vihollisuudet keskeytetään ja avataan humanitaariset käytävät nyt tässä Tämä on äänestys, joka on siirtynyt päivä päivältä. On siirtynyt päivä päivältä ja ehkä huomenna äänestävät taikka nyt yöllä. Mutta samaan aikaan, niin kuin tässä todettiin, Aleksi ja Jutta jo totesivat, että on tärkeää pitää pitkän sihdin katse kahden valtion mallissa. Se on kuitenkin se ratkaisu, joka pohjimmiltaan voisi tuoda rauhan Lähi-Itään. Ja muistaa Martti Ahtisaaren velvoittava perintö hänen Nobel-puheessaankin, että rauhan asiassa ei koskaan pidä antaa periksi. Kaikki konfliktit ovat periaatteessa ja muistutetaan, tämä on ytimekäs kierros. Harri Harki, pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut Gazassa? No tässä on se ongelma tietysti, että siellä kuolee lapsia ja niin paljon, että ne on syyttömiä tähän koko sotaan ja heillä ei ole mitään tekemistä tämän sodan kanssa. Ja tietysti meidän pitää tuomita Hamas ja että he ei voi tehdä tämän tyyppisiä asioita, mutta kyllä sinne pitäisi saada nyt tulitauko ja pitäisi saada jonkunnäköinen rauha sinne. Että ei me voida lähteä siitä, että siellä kuolee ihmisiä joka päivä vaikka kuinka paljon. Mutta pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut Gazassa? Ja pitää tuomita molemmat. Molemmat? Niin, sekä Hamas ja Israelin iskut. Niin, että molempien pitää päästä yhteen ja saada neuvoteltua rauhaa. Jussi Halla-aho. Jotta me voisimme tuomita Israelin, meillä pitäisi olla tarjottavana Israelille jokin toinen, meidän mielestämme parempi tapa toimia tässä tilanteessa. Eihän kyse ole ainoastaan Hamasin terrori-iskusta muutama kuukausi sitten, vaan siitä, että Hamas on vuodesta 2005 lähtien ampunut Gazasta taukoamatta raketteja Etelä-Israelin kaupunkeihin ja asutuskeskuksiin. On aika vaikea mennä sanomaan heille, että tätä tilannetta pitäisi sietää loputtomiin ja tämä Hamasin terroristihyökkäys oli sitten se, mikä niin sanotusti katkaisi kamelin selän ja johti tähän tilanteeseen. Ja siellä varmasti tapahtuu kentällä tai Gazassa siis kaikenlaista, mutta meidän täytyy muistaa se, että kun kuulemme Israelin tekemistä sotarikoksista, niin lähteenä on tyypillisesti Hamasin hallitsema Gazan terveysministeriö ja suhtaudun pienellä kyynisyydellä sen laitoksen tuottamaan tietoon, joka täällä kuitenkin usein uutisoidaan varsin neutraalissa sävyssä. Se kyllä ainakin Yle Uutisissa aina kerrotaan, mikä se lähde on. Siellä tuhotaan siviili-infrastruktuuria, siellä kuolee siviilejä, mutta asian toinen puoli on se, että Hamas piilottelee sotilasinfrastruktuuriaan, aseitaan siviiliasutusten seassa sairaaloissa juuri siitä nimenomaisesta syystä, että iskemällä näihin kohteisiin Israelin kansainvälinen asema heikkenee. Kiitos. Tiivistetään vielä. Pitääkö Suomen tuomita Israelin iskut Gazassa? Pekka Haavisto. Kun Hamas-iskut tapahtuvat, olin yhteydessä Jair Lapidiin, Israelin entiseen pääministeriin, ja on ihan selvää, että Suomi tuomitsi oikein Hamasin iskut, Suomi tuomitsi panttivankien oton, mutta on tärkeää, että myöskin selvitetään, jos siellä on tapahtunut humanitaarisen oikeuden rikkomuksia Gazassa ja käsitellään ne asianmukaisesti, mutta kaikkein tärkeintä on, että käytetään tämä hetki rauhan aikaansaamiseen ja pidän mahdollisena, että humanitaarisen tulitauon jälkeen saataisiin neuvottelut käyntiin. Eli et tuomitsisi iskuja tässä vaiheessa? Tuomitsisin silloin, kun ne on selvitetty. Ei voi tämä lehtiuutisten perusteella tuomita, mitä kaikkia mahdollisia sodan pelisääntöjä on rikottu. Ne on selvitettävä ja sitten tuomittava. Eikö meillä ole siis tällä hetkellä mediasta 5 niin tarpeeksi luotettavia lähteitä, jotka kertovat siitä, että mitä Gazassa tapahtuu? Näihin esimerkiksi Geneven sopimuksen rikkomuksiin, sodan pelisääntörikkomuksiin on aivan omat mekanisminsa ja niitä selvitetään. Siinä täytyy olla tutkijat sitten liikkeellä ja nämä tutkijat tulevat oman raporttinsa pohjalta. Näin tämä menee. Eli voimme epäillä, että on tapahtunut näitä rikkomuksia, mutta ne täytyy kunnolla selvittää. Silloin vasta voidaan sitten rakentaa, katsoa syylliset ja näin poispäin. Tarkennan vielä, mielestäsikö ei myöskään Israelin toimit tällä hetkellä, ei voida sanoa, että ne ovat ylimitoitettuja. Tähän ei ole siis todisteita. Pidän kyllä ylimitoitettuna, että 20 000 pääasiassa siviiliä on kuollut tämmöisissä iskuissa ja näistä suuri osa lapsia. Se näyttäisi ylimitoitetulta toimenpiteeltä. Sari Essayah.
No on hyvä muistaa, että jokainen uhri on totta kai liikaa tuolla alueella, mutta on myös ymmärrettävä se, että Hamas nimenomaisesti terroristijärjestönä hyökkäsi Israeliin, otti sieltä siviilejä panttivangiksi ja käyttää tällä hetkellä myöskin gaasalaisia ihmiskilpinään ja sijoittaa erilaista sotatarvikevarastoa ynnä muuta, ampuu raketteja siviilikohteista, muun muassa sairaaloista. Ja silloin on ymmärrettävä myös se, että Hamas ei edusta gaasalaisia läheskään kaikkia, eikä se edusta myöskään palestiinalaisia. Ja siinä mielessä tämä keskustelu yrittää tehdä terroristijärjestöstä ikään kuin osapuolen ja niin kuin voisiko sanoa samalla viivalla tasaveroisen osapuolen itsenäisen suvereenin valtion kanssa, jolla on oikeus puolustaa omia kansalaisiaan, omia rajojaan. Ja siinä mielessä niin kuin mun mielestä tämä keskustelu on tietyssä mielessä absurdia, että tässäkin me mietimme, että tuomitsemmeko me Israelia, kun kuitenkin vastassa on terroristijärjestö, joka on aloittanut tämän hyökkäämällä brutaalisti suverenin valtion. Ja Hamasin iskut Israeliin onkin tuomittu laajasti. No ehdottomasti ne pitää tuomita, mutta tässä asiassa näen kyllä todella tärkeänä sen, että tietenkin meidän pitää saada humanitaarista apua sinne alueelle, mutta se, että meidän on ymmärrettävä, että Hamas on terroristijärjestö ja Hamas on tällä hetkellä se suurin riski myöskin gaasalaisille. Me muistamme Ylen uutisista jokunen aika sitten, kun Gaasassa kaiken hävityksen keskellä gaasalaismies huusi, että Hamas tappaa meidät tänne. Että on ymmärrettävä, että silloin kun Hamas ei päästä ihmisiä liikkumaan, käyttää heitä ihmiskilpinään, he ovat se todellinen uhka siviilille. Li Andersson. Niin kuin tässä todettiin, niin Suomi on jo tuominnut Hamasin iskun. Minun mielestäni Suomi pitää olla johdonmukainen puolustaessaan ihmisoikeuksia ja kansainvälistä oikeutta. Me tiedetään, että Israel on iskenyt siviilikohteisiin, me tiedetään, että Israel on iskenyt YK-kohteisiin, me tiedetään, että Israel ei ole mahdollistanut humanitaarisen avun perille pääsyä kaikkialle Gaasaan. Tämä ei ole sodan sääntöjen mukaista ja minun mielestäni sillä perusteella Suomi pitäisi tuomita myöskin Israelin iskut. On arvioitu, että 70% Gaasassa kuolleista on naisia ja lapsia, ja se kertoo jotain siitä, mitä tämä sodankäynti tarkoittaa ja miksi se on ylimitoitettua. Tätä ongelmaa, Israelin ja Palestiinan tilannetta, miehitystä, ei pystytä ratkaisemaan tällaisella sodankäynnillä. Ja siksi me tarvitaan pysyvä tulitauko, ja sen jälkeen me tarvitaan diplomaattinen prosessi kohti kahden valtion ratkaisua. Mika Aaltonen. Itse olen sitä mieltä, että tuossa on eri osapuolia ja siitä syntyy valtavasti humanitaarista kärsimystä tällä hetkellä. Kaikki alkoi Hamasin brutaalista terroristisesta hyökkäyksestä, joka jätti hirvittävää jälkeä, johon Israel reagoi hyökkäämällä Gaasan alueelle. Ja siellä Hamas käyttää tietenkin sitä siviili-infrastruktuuria hyödykseen, puolustamiseen, selviytyäkseen. Israel tulee kitkemään Hamasin. Tapahtui mitä tapahtui, näin tulee tapahtumaan. Ja ehkä kolmas osapuoli pitäisi kanssa nimetä, se on Egypti, joka on sulkenut Gaasan eteläisen rajan. Eli nuo kolme osapuolta on siinä mukana. Arvovaltapolitiikka ja julistuksenomaisuus ei välttämättä johda tuloksiin. Nyt pitäisi katsoa, että mitä turvaneuvostosta saataisiin läpi sellaista, joka voisi rakentaa sitä rauhantietä. Vähän Aleksin kanssa eri mieltä siitä, että olisiko tämä niin kuin mahdollisuus, tämä valtava inhimillinen kärsimys. Näen, että se taas työntää sitä kahden valtion malliratkaisua kauemmaksi tulevaisuuteen. Kiitos. En siis lähtisi ennen tutkimuksia tuomitsemaan yhtään ketään, mutta toivottavasti se rauha jonain päivänä koittaa. Kiitos hyvät ehdokkaat. Olemme päässeet tentin loppuun ja te saitte pienen kotitehtävän ja sen suorittamisen aika on nyt. Yhdellä lauseella. Miksi juuri sinä olisit paras johtamaan Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa? Jutta Urpilainen. Minulla on kokemusta Suomen kriisijohtamisesta ja olen viimeiset 4 vuotta toiminut Euroopan ulkopolitiikan johtopöydissä ja luonut kansainväliset laajat verkostot. Alexander Stubb. Toivottavasti sillä kansainvälisellä kokemuksella, asiantuntemuksella ja verkostoilla, jota olen vuosien varrella kerännyt, olisi jotain hyötyä tasavallan presidentin tehtävässä ja eikä kai tästä kielitaidostakaan hirveästi haittaa ole. Olli Rehn. Näinä tuulisena aikoina Suomi tarvitsee presidenttiä, joka on vakaa ja kansaa yhdistävä ja jonka paineensietokyky on kovissa paikoissa testattu ja hyväksi havaittu. Tässä teillä on sellainen vakaa kuin kallio. Harri Harkimo.
Suomi lähtee uudesta tilanteesta. Suomessa on talous alamaissa. Suomi joutuu tekemään uudet systeemit Naton kanssa, uudet puolustussuunnitelmat. Me lähdetään kokonaan uudesta tilanteesta ja siihen tarvitaan erilainen ihminen kuin poliitikko, joka on vienyt meidät tähän taloudelliseen tilanteeseen. Siitä on kaikki vanhat puolueet syypäitä. Jussi Halla-aho. Minulla on koulutukseni, työn ja harrastuneisuudenkin vuoksi laaja-alaista tietämystä ja ymmärrystä itäisestä naapuristamme ja turvallisuuspoliittisesta ympäristöstämme, eikä minulla ole taipumusta sinisilmäisyyteen eikä hyväuskoisuuteen. Pekka Haavisto. On tulossa vaikeat 6 vuotta. Olen harkitseva, maltillinen, kokenut, osaan katsoa kulman taakse. Hyvä paineensietokyky. Sari Essayah. Olen poliittisesti kokenut, hyvät kansainväliset verkostot omaava ja lähden siitä, että Suomen arvopohja on lähimmäisyhteiskunta Suomessa, jossa jokaisesta pidetään huolta ja halutaan kantaa yhteistä hyvää. Li Andersson. Tunnen kansainvälisen oikeuden. Minulla on viime vaalikaudesta kokemusta ulko- ja turvallisuuspoliittisesta päätöksenteosta, mutta näissäkin vaaleissa tärkeintä on ne sisältökysymykset. Ja minä haluan, että Suomen ulkopolitiikan ytimessä myös jatkossa on ihmisoikeudet, johdonmukainen kansainvälisen oikeuden kunnioittaminen sekä rauhan rakentaminen. Mika Aaltola. Uusi aika kaipaa uusia johtajia, uudella kokemuksella varustettuja. Itsellä 30 vuotta kokemusta ulkopolitiikasta eri näkökulmista. Viimeiset vuodet aitiopaikalta itsenäisenä sitoutumattomana toimijana pyrin päivän politiikan yläpuolella olevaan tehtävään. Paljon kiitoksia kaikki ehdokkaat. Kiitos. Kiitos.